Nyt lähtee näin. Nyt on tallennus päällä ja mä pistän täältä oman mikrofonin pois päältä ja ääni sinne. No niin, selvä. Nyt lähdetään sitten liikkeelle. Haluatko sä, Anni, vähän kertoa tästä vai lähdetäänkö me yhdessä käsittelemään? Lähdetään yhdessä käsittelemään. Mä etsin sen täältä. Tässä varmaan tämä ensimmäinen tehtävä olisi nyt sitten niin kuin tämä poistaa työssä tilasta tämä kysely. Nyt kun mä pääsen siihen tässä, mä jotenkin päädyin nyt Adobe Connectiin. Noin. Maistuuko kamera? Neljä vahvoja kyllä. Mä otan vasta sitten myöhemmin. Mä sanon sitten, kun haluatko Sanni tällaisen? Ei kiitos. Okei, nyt mä oon Edelfin etusivulla, mihin menen seuraavaksi. Rekisteröidyn kirjaudun sisään. Joo. So. Ja sitten mä menen tähän omaan paneeliini. Tavoitteena on, että me saadaan kysely ja paneeli siihen kuntoon, että voidaan kutsua sinne testipanelistit mukaan vastaamaan. Joo, kyllä, kyllä, kommentoimaan kysymyksiä ainakin, että jos me nyt saataisiin tässä tämän, mitä puoli tuntia, 5 tuntia paljon aikaa, niin saataisiin siihen tilaan, että voitaisiin niin kuin kutsua nämä nyt läsnäolijat kommentoimaan kysymyksiä. Huomenna katsotaan, mitä sieltä sanotaan. Tähän saa vastata nyt suomeksi. Huomaa jotain, että kysymystä voisi kehittää tai puuttuu jotain tai lisätä jotain. Semmoisia kommentteja, että vastataan niin kuin itse asiaan, koska ei ole välttämättä asiantuntijoita. Nimenomaan. Nimenomaan, jos on vähän epäilystä, että ei ymmärrä, mitä kysymys tarkoittaa, niin toki saa myös niin kuin vastata siihen ja kommentoida, mitä se ymmärtänyt, niin, niin sitä kautta niin kuin voidaan sitten arvioida vähän myös sitten potentiaalisten panelistien näkökulmia. Mutta jos poistat sen ensin työstä tilasta, etkö ole siellä hallinnoinnissa ja... Miten mä poistan? Näytä koulosti, miten se tapahtuu. Niin se voisi näyttää tuonne, kun meillä on uusia käyttäjiä. Ootas nyt hetkinen niin... Että se on niin kuin täältä sitten... Muokkaa kysyä päin. Mä menen hallinnointitilaan vai? Pääsit mä tänne. Tuolla näyttää olevan oikeudet. Mulla on hallinnointioikeus tänne, niin mä oon nyt mennyt katsomaan tänne hallinnointitilaan ja muokkaa kyselyä. Mennyt muokkaamaan tänne kyselyä. Tää on se, mistä sä oot muokannut sitä kyselyä. Hallinnointi. Joo, hallinnointi mulla on. Ja sitten mennään tänne kyselyyn ja täällä on tää muokkaa kyselyä tää. Yes. Kolmas tässä näin. Ihan kun olet tehnyt tätä tiedostoa, niin pitäisi lukea lyhyt orientaatio, niin täällä on tämä kyselyn tila, niin tämä pitäisi olla aktiivinen. Mä nyt laitan sen aktiiviseksi tästä vai? Okei. Okay. Nyt se on aktiivinen, okay. Tallennetaan. Okei. Okay. Antti Kauppi on jo muokkaamassa kyselyä. Joo, täällä ollaan. Minä näytin tästä näin. Ja tässä nyt täytyy muistaa, että täällä lukee myös, että kun mennään tänne hallinnointiin, niin täällä lukee, että mikä se tyyppi on. Täällä on anonyymi, avoin, suljettu. Ja kun se on avoin kysely, niin se näkyy silloin siellä kotisivulla, siellä oikeassa reunassa avoimien paneelien joukossa. Eli kuka tahansa pääsee siihen vastaamaan. Jos tämä olisi suljettu, niin sitten ei pääse vastaamaan muuta kutsusta tai liitettynä sinne. Ne paneeluun. Täällä on tila voi olla suunnittelu käynnissä ja päättynyt, ja tämä käynnissä on silloin, kun siihen voi vastata, että se on tämä asetelma. Tämä anonyymi tyyppi on se, että sillä viivakoodilla saadaan se viivakoodi, ja se vastataan niin, että vastaajia ei tunnisteta lainkaan. Edes tämä algoritmi ei tunnista näitä vastaajia. Nämä on tärkeä olla näissä nämä oikeat arvot, mutta sitten kun mennään tänne muokkaamaan kyselyä tänne, niin päästään tähän kyselyn tilaa, ja silloin tämä aktiivinen pitää olla se, että se siihen pääsee vastaamaan.
Selvä. Se on nyt tallennettu. No niin, mennäänkö me nyt katsomaan sitten tätä vastaajan näkökulmaa, että kun lähdetään kyselyyn vastaamaan, niin tämä on se etusivu, ja täältä sitten pääsee kyselyyn vastaamaan täältä näin. Ja nyt tästä kysymyksestä sun pitäisi ensin poistaa tämä tekstijohdotus vastausohjeita. Mm-hmm. Että nyt mä menen nyt tähän testikyselyyn tässä edessä. Eli meinkö mä tänne poistamaan tämän sitten? Se voisi näyttää hyvin. Käydään läpi tuossa. Käydään läpi. Niin mä voin katsella sen. Korjataan samalla tulee ulos. Mä menen takaisin tänne hallinnointiin. Niin täällä on tämä kyselyn muokkaus. Tämä muokkaa kyselyä näin ja mennään sieltä sisään. Ja sitten täällä on nämä kyselyn sivut löytyy täältä. Ja tässä oli nyt tämä ensimmäinen sivu on tämä johdanto. Ja kun me katsotaan tätä johdantoa, niin täältähän se löytyykin, tämä tekstijohdatusvastausohjeita. Joo. Niin tämä vedetään sitten yli täältä näin, hetkinen, noin. Noin, ja se vaan poistetaan sieltä, eikö näin. Niin nyt se on siistitty sitten, ja sitten tallennetaan. Tämä on nyt sellainen, missä voi miettiä, että tarviko tähän avata tätä kommentoitavissa ja keskustelun näkyvissä, kun tämä on tämmöinen johdanto-osa. Niin, mä melkein ottaisin ehkä melkein pois. Melkein voisi ottaa pois. Mitä mieltä joo, ei... sitä? Joo. Että näkyvissähän tämä täytyy olla, tämä sivu muuten sitä ei voi lukea, mutta sitä ei varmaan tarvitse kommentoida, eikä keskustelua näyttää sitten myös. Talonetaan tämä näin. Okei. Okay. Nyt me tässä näin muokattiin ensimmäistä kysymystä, ja näille meidän uusille, jotka ei tiedä, niin näytetään vielä pikkusen uudelleen, että kun kysely lähdetään tekemään, niin sitä lähdetään silloin täältä tekemään, että voi piilottaa, tai voi kopioida, tai voi poistaa, tai sitten tätä voi muokata tätä kyselyä. Ja kun se on tehnyt, niin sen jälkeen sitä lähdetään muokkaamaan. Tänne kyselyyn sitten lisätään kysymyksiä sillä tavalla, että täällä on tämä sivut välilehti. Ja tässä sivut välilehdestä lisätään aina uusi sivu. Täällä on luo sivu komennolla. Luodaan uusi sivu. Ja täältä nyt löytyy nämä Annin kysymykset sitten täältä kyselystä. Eli tätä kautta päästään näitä muokkaamaan. Mehän voidaan palata näitä muokkaamaan sitten tarvittaessa, mutta katsotaan me kuitenkin nyt panelistin näkökulmasta, eikö vaan tätä näin, niin me päästään täältä sitten. Tästä tultiin takaisin tähän. Sen testille voi piilottaa, kun sitä ei tarvitse. Toi silmä. Joo, piilotetaan. Se on nyt piilotettu, nyt ei sitten vieraat näe sitä, ja sitten täältä löytyy nyt sitten tämä varsinainen kysely, ja nyt huomataan, että sitten puuttuu se tavallaan se vastausohje, se muistiinpano. Ja mites niin nyt kun mä oon suurentanut tätä, niin kyllä täältä pääsee tähän ohita kysymyskohtaan. Ja nyt päästään myös tähän seuraavaan, eli nyt me voidaan vastata kyselyyn, ja nyt tulee sitten Sense of Home -monivalinta, siis monivalintahan täältä pitää poistaa. Joo, se monivalinta on siellä sen takia, että mä tiesin itse, mistä on kysymys. No niin. Käydään poistamassa se kohta tuota monivalinta tuolla, mutta tässä on ensin se. Se väite. Saanko sieltä kommentoida? Totta kai. Siis tämä viime relax and comfortable. Miksi siinä ei ole turvallinen? Safe. Safe. Voi pistää safe ihan meidän tulleen. Siis eihän se välttämättä se koti ole turvallinen, mutta eihän sen tarvitse olla comfortable. Onko relax sitten semmoinen? Minulla on tämä englannin kielen taito tietysti
vähän heikommalta. Se koti, niin kuin, ainakin suomalaisen näkökulmasta, se turvallisuus on aika tärkeä. Se on niin kuin emotioon liittyvä, että on sense of home, että se tuntuu, niin se varmaan yksi semmoinen dimensio on siinä, joka voi olla merkittävä. Tai sitten joissakin tapauksissa se ei nimenomaan ole. Se, no voi olla niin. Se ei välttämättä ole. Joo, ole. Ei se välttämättä ole. Relax ja comfortable. Ei, joo. Joo, sitä voisi siitä muuta. Mä mietin, että sitten tämä perinteisesti meillä varmaan tämä, tässä olisi tämä väite, tämä tumma olisi tämä pick up five most one statements that describe your home. Joo, ne voisi olla toisinpäin. Niin, tätä asioita vai mitä? Että olisi painokkaampana se, mitä kysytään. Sitten taustotetaan no, sitä tällä tavalla. Että heti kertoisin, mitä sä kysyt tässä, mitä niiden pitää tehdä, ja sitten sä tässä tavallaan taustotat sitä tässä vähän pienemmällä. Miten se kuulostaisi? Kuulostaa hyvältä. Mm. Mennäänkö me taas tänne hallinnointiin ja katsotaan, miten tätä muokattaisiin nyt sitten. Sinällään musta kiva kysymys niin johdattelee tuohon ja siinä näkee sitten eroja, miten se tulee. Sehän on välitön palaute, kun tämä tuottaa niitä pylväsdiagrammeja ja nämä vastaukset. Siinä näkee, mihin, miten se elää. No niin, tässä nyt sitten ensinnäkin tämä monivalinta otetaan pois täältä. Näin. Tässä nyt näkyy, miten tätä muokataan tätä kyselyä, eikö vaan? Että. Ja sitten me tavallaan niin kuin tehdään niin, että me siirretään tämä ensin tuohon hetkinen. Näin, niin. Tämähän on muuten sitä, mitä huomenna sitten tehdään alusta lähtien, kun meillä on ensi kertalaisia, jotka ehtiin mukaan. Että tulee se hallinta täällä. Joo. Noin, ja olen nyt tuosta noin, ja sitten kirjataan ja pistetään täältä tänne näin, ja noin, niin. Below in on kirjoitettu yhteen. Eikö ne ole five most relevant statements? Statements from the ones given below in. Siihen tulee väli. Sitten periaatteessa se ensin study voi periaatteessa ottaa poiskin siitä. Näin, miltä tämä kuulostaa? Mm-hmm. Mm-hmm. Näin. Tämä sopiva väite. Five most relevant statements describing home. Pitäisikö siellä olla something else vielä yhtenä vaihtoehtona? Siis a place where you can feel relaxed and comfortable. Siis voiko samalla siis toteutuuko nämä aina samalla kertaa? Ei, mutta joku niistä voi. Että. Joo. Or, and sanan tilalle or. And or. Se voi olla jopa niin. Like this. Varmist. Where tämä varmaan, where we belong. Ei siinä tarvita varmaan tota fiiliä mukana, eihän vaan. Joo, ei. No niin, mitäs näyttää? Kyllä. Hyvä, ja taas sitten testivastajille ohjeeksi, että vastataan kuitenkin tuonne, että saadaan vaikka kommentoidaan sitten jotain. Niin, saadaan sitten niin kai kommentoida. Joo, ja Delfiaan pakottaa vastaamaan sen. Joo. Tai sitten ohittamaan. Joo. Tässä voi sitten säätää näitä kommentointiasetuksia, ja täällä voi myös säätää sitten näitä. Panen vaan nyt keskustelu näkyviin. Tehdään testivastauksia näillä, mitä sinne on tullut muuta, ettei toistaa, jos on joku. Ja vastaukset näkyviin. Että. Joo. No niin, nyt siellä on nämä vaihtoehdot. Pitäisi olla vielä vaihtoehto, something else. No, testivastajat. No, se ei tule testaajille. Testaajat voi sitten vastata, että tarvii jonkun vaihtoehto.
tyhjä vapaa vaihtoehto ehdon vielä. Okei. Okay. Selvä. Eli nyt nähdään taas tuota, mennään taas takaisin tänne näin. Ja nyt mennään vastaamaan tähän ensimmäiseen kysymykseen, niin huomataan, että nyt me ollaan ensimmäinen kysymys muokattu, että täällä nyt on poistunut tämä monivalinta täältä näin, ja nämä on muuttanut paikkaa tässä näin. Ja tuota niin, tämä ensimmäinen on se, joka kehottaa nyt sitten, että mihin se vastaa on tämä ensimmäinen. Periaatteessa me puhutaan tulevaisuusväitteestä tässä yhteydessä. Joo, minulla on kaikissa kysymyksessä toi väärinpäin, tai siis toisinpäin. No, se menee kyllä kätevästi, ei siinä mitään ongelmaa. Ja tässä sitten, ja täältä sitten ruksataan näitä vaihtoehtoja, ja tässä sitten näkyy, mihin on vastattu näin. Näkee sitten muiden vastaukset myös. Voi kommentoida, ja tänne tulee nämä kysymykset. Selvä. Sitten on seuraava kysymys. No tässä taas tämä on nyt Live 2D-muodossa, tämä kysely täältä tullaan poistamaan, tämä Live 2D, Home in the Future. Tässä varmaan tarvitaan pieni niin kuin opastus tässä tähän alle, että miten tähän vastataan. Joo. Tässä nyt ei ole sitä vastausohjetta tässä näin. Mä en ole ihan varma, miten siihen vastataan. Tähän vastaan sillä tavalla, että täältä valitaan joku paikka. Klikkaamalla click the place. Okei. Okay. Which is tämä väärin kirjoitus on probability. Mut tuota niin, että tähän tulee tämä niin kuin näin, eli tässä nyt 40 years I have established a home of my own. Ja siitä voi antaa vähän vinkkiä varmaan siinä myös sitten, eikö näissä kuitenkin ole toi selitetty tuota, niin näissä Live 2D-kysymyksissä, niin siinä selitteessä voi varmaan selittää sitten sen, että toivon, että kommentoi siihen, että tätä jotenkin. Eli nyt mennään taas hallinnointi. Tämä kysymys varsinaisesti, siis onko tämä nyt niinku futurissa? Joo. Home in the future. Yes. When I'm 40 years old, I have established a home of my own. Joo, kyllä se riittää minulle. Joo. Yes, ja taas mennään hallinnointiin ja kysely ja muokkaa kyselyä ja otetaan täältä nyt sitten se seuraava kysymys sitten täältä sivut ja home in the future. Täältä nyt poistetaan tämä kysymysmuoto täältä näin. Ja tässä on nyt sitten tämä näin, niin tähän voi tulla sitä selitettä, click the matrix. To provide your answer, eks niin? Vai mitä? Joo. And comment. Comment field. Onks tää nyt näin? Niin olisiko toi riittävä ohje, mitä saatte? Tehän voitte kommentoida sit siellä, kun te vastaatte tähän kyselyyn näin. Ja nyt on keskustelu, näkyvissä kommentoitavissa keskustelua, niin näihin saa useampia kommentointikenttiä, mutta ehkä siksi kommentointikenttä riittää. Näin kyselyä tallennetaan ja mennään taas takaisin tänne näin ja katsotaan, miltä se näyttää panelistin näkökulmasta. Seuraava oli tämä. Sense of home, ja sitten tulee seuraava täältä näin, ja tämä on nyt tämä. When 40 years old, I have established a home of my own. Ja täällä nyt on mun vastaukseni näkyvissä täällä. Ja merkitsee sitä, että nyt ei voi muuttaa noita syväasetuksia. Se probability, jos se ei tullut korjattua, niin se vaatii tyhjennyksen välissä. Niin, no mehän voidaan nyt tietysti se tyhjennys. Joo, se on muuten sellainen, joka on ihan hyvä. Onko kotikäsitteenä? Selkeä kaikille.
Siinä on tavallaan edellisessä kysymyksessä on niin, se kotimääräisiä. Se riittää. Joo, se kohderyhmä on. Pitää muistaa se konteksti, että se, tähän kutsuttavat panelistit jakavat jotain ilmiökenttää. Meneekö tyhjentävien kopioikkyselyt tähän noiksi vaan? Joo, menet siihen muokkaustilaan. Muokkaustilaan, noin. Se on siinä heti nyt alas poista kyselyn vastauksia. Tai niin täältä joo, totta. Poista kyselyn vastaukset. Sen jälkeen on. Noin. Eli nyt te päästään sitten muuttamaan se probability sieltä vielä. Noin. Ja se oli tämä home in the future. Ja nyt me päästään, se oli tämä niin kuin, näitä asetukset, eikö vaan, ja se on nyt sitten, täällä on tämä isolla B:llä ja tämä on B:llä, eikö niin? Eikö se ole näin? Nyt se on oikein. Yeah. Eikö se kirjoiteta näin? Joo, okei, okay. Ja täällä oli näin ja tallenna. Noin. Selvä. Eli tämä nyt tämä kysymys on tässä. Mennään katsomaan seuraava kysymys. Hyvä, kun huomasit tuon. Katsotaan, täällä löytyy nyt sitten nämä kysymykset. Niihin pääsee, että kliksaamalla tätä kolmiota tässä näin. Ja sitten oli tämä Evolving Sense of Home. Mitä sä oot ajatellut tässä kysyä? Tämä on taas tämmöinen monivalinta. Joo. Joo. Multiple choice. Mitä sä oot halunnut tässä kysyä? Se ensimmäinen kysymys, mikä se kokee kodin nyt ja mitä se kokee, tämmöisen, mitä se kokee when I'm 4 years old? Pitäisikö sittenkin olla, että miten se eka oli, the most important? Et siinä on tulevaisuus ja nykytila osa, että joo, on ajatellaan, on, että siinä tekee kaksi eri kysymyksiä. Tässä on most relevant statements describing home. Niin se pitäisi olla varmaan samalla tavalla, että please pick up five most relevant statements describing home when you are 40 years old. Okei, okay, joo. Jolle tulee tämmöisiä. Eikö se varmaan niin kannattaisi hoitaa? Tämä on nyt se ensimmäinen kysymys. Tämä on nyt se, että mä vaan kopioin tästä näin. Noin. Jos se muistaa sen, katsoisi, niin voi mennään tänne sitten sitä niin kuin vähän muuttamaan tänne taas näin. Ja taas mennään tänne kyselyihin ja muokkaat kyselyä ja täältä sivuihin. Ja tämä on tämä Evolving Sense. Tämä onkin jännä, kun siinä on tuo Home in the Future on, niin kuin siinä välissä, niin se tekee tästä tämmöisen mielenkiintoisen noin. Täältähän nyt poistuu tämä ensimmäisenä näin. Ja laitetaan tähän nyt alkuun nyt sitten noin. By the time I am 40 years old, or when I am 40 years old. No, lyhyempihän se niin on. Eikö olisi? Noin, olisiko se tossa? Oliko täällä jotakin? Ei, tämä jää pois sitten. Tarvitseeko tämä nyt sitten jonkun selitteen tämä kysymys vai ei? No, ei välttämättä enää tässä vaiheessa, kun toistuu sama. Näin mä näkisin kanssa, että sitten vaan niin kuin tallennetaan, eikö niin? Ja taas katsotaan, että on näkyvissä kommentoissa. Siellä on yksi tyhjä kohta tuossa muutetusvalinnoissa. No niin onkin, joka tässä. Se putus. Tässä voisi olla se something else, jos haluaa what. Mutta toistetaan nyt tässä vaiheessa noin, eikö niin? Näin. Näitä on helppo lisätä, tässä on lisävalinta, niitä voi poistaa täältä reunasta ja sitten voi lisätä tuosta noin, että tämä menee helposti näin, selvä. Eli tämä ollaan saatu tämä väite taas
puheeksi, niin mennään katsomaan, mitä näyttää panelisteille. Noin, ja tässä on nyt se Evolving Sense of Home on tämä nelonen, eikö niin näin. Ja nyt täältä löytyy tämä Pick up 5 most relevant statements describing home when I'm 40 years old. Eli nyt sitten niin kun asetetaan siinä tilanteeseen, että on 40-vuotiaita, niin mitkä statementit tässä nyt sitten niin kun määrittelee. Ja näin. Mites se seuraava kysymys sitten? Sitten on tämä cultural identity. Täytyy taas vaihtaa tämä näin. Täällä on taas 5 most relevant statements. Ja. Tuosta voisi kirjoittaa väitöskirjan, mitä on cultural identity. Mä luulen, siitä onkin kirjoitettu. Joo. Varutetaan taas täältä näin, please pick up 5 of the most relevant statements, että tehdään tämmöiset niin kuin samat muutokset kuin tuossa äskenkin, eiks vaan. Eli taas mennään tänne hallinnointiin ja tuota niin, kyselyyn ja muokkaa kyselyä ja sivut ja se on tämä cultural identity. Täältä poistuu tämä monivalinta. Otetaan tämä sitten, että command X ja command C ja otetaan täältä please pick up. Hetkinen. Pick up 5 of the most most relevant defining your identity, eks niin? Lapsut sormet. Ja. Pitäisikö siihen pistää se, tai jättää toi? In 2020. Yes. Mm-hmm. Joo, se voisi sieltäkin noin. Ja. Ja se, silloin täältä pois näin. Ja. Mitä sanot? Tämä viittaaminen Wikipediaan. Voisiko siinä vaan... Kuva linkki? Ei kun vaan, että tässä voidaan, se voidaan määritellä tänne. Vähän kun siellä ei ole semmoista yleensä. Siis eikö nämä pojat anna panna, että yleensä? Yleensä, mutta siis kun mä katson... Noin cultural identity, niin mä sain siis sanotaan 100 sivua linkkejä, jossa kaikissa oli vähän erilainen tai ja samanlainen. No, ja... Kun sä pääsit vastaamaan, sä voit kommentoida. Niin katsotaan huomenna, että me, ettei mene liikaa aikaa nyt tähän tämmöiseen viilaukseen, eikö vaan, että, tallennetaan taas tämä näin ja tuota, niin, että saadaan täysin kuntoon, että pääsee kommentoimaan, niin lähinnä sitä, että saa okei, selvä. Eli nyt on cultural identity täältä näin, ja sitten voidaan taas katsoa, mitä se näyttää paneelisin suuntaan. Täällä on tämä cultural identity näin, ja nyt se näyttää täältä. Miten tämä at this point in 2020, niin pitäisikö se olla myös siellä ensimmäisessä kysymyksessä, mitä tuumaatte? Se voitte kommentoida, jos katsotte, että on tarpeen. Mut mennään sitten seuraavaan kysymykseen. Mikä se on seuraava sitten? Se on tämä My cultural identity will evolve. Tämä on taas samanlainen kysymys kuin siinä äsken koskien tätä cultural identity, eikö vaan? Ja tässä on nyt probability on täällä oikein kirjoitettu ja tuossa on tuo 2D-live, joka meidän täytyy muuttaa, eikö vaan?
ja taas mennään muokkaamaan. Mulla on siis lukihäiriö, että mä en välttämättä näe, jos se on väärin kirjoitettu. Et saa kommentoida. Jos on väärin kirjoitettu, saa ainakin kommentoida ja sitäkin kommentoida. Ja tästä tulee nyt sitten mä... Mites nyt tää viimeksi laitettiinkaan täällä? Home in the future. When I'm 40 years old, I have established a home. When I'm 40 years old. Katsotaan tämäkin nyt sitten. Niin, ja sitten tämä oli tämä nuoritaan tämä pois. Noin. No niin, ja sitten me voidaan tehdä when I'm 40 years old, I have found my true cultural identity. Tätä kommentoidaan ja täältä nyt kopioidaan tämä. Tämä voidaan kopioida täältä tämä please click. Please click there. Joo, command. Noin. Hetkinen, nyt mä otinkin väärin näin. No, oletaan noin. Otetaan toi. Noin, se onkin command C ja noin, ja sitten mennään tänne. Tämä onkin teesi, nyt tässä näin. Teesi, niin sitä otsikkoon se. Laitettiinko se vahingossa otsikkoon tässä? No, siitä se korjaa. Näin. Ja otsikko on sitten tuota niin... My cultural identity. Vai? Yksinkertaisesti. Cultural identity in the future. Yes. Joo, kun joskus olisi löytänyt tämän kulttuurillisen identiteettinsä tässä suomalaisessa monokulttuurissa, niin sekin olisi ihan hyvä. No niin, eli tämä on nyt tässä ja tämä laitetaan kommentoitavissa, keskusteltavissa tänne ja taulaan. Eli me ollaan tämä seuraava saatu sitten laitettua ja sitten tulee tämä hallinnointi ja teemaan siis me mennään tietysti tänne kyselyyn, mitä se näyttää panelistien suuntaan. Tämä on aina hyvä kun me tehdään, niin tsekataan aina sitten, että mitä se näyttää panelistille. Joo. Että tuota, niin se voi vähän sokastua siinä, kun niitä tekee, niin tässä on... Kun tuommoinenkin pötkö niitä on, niin kyllä siinä sokastuu. Kyllä se näin on. Ja tässä on nyt cultural identity in the future, ja tässä on nyt sitten tämä, ja please click the matrix to provide your answer. The probability, kaikki kunnossa, selvä. Sitten on tämä seuraava kysymys, ja tässä on taas tämä seuraava, eikö niin tämä... Joo. Ja tässä nyt sitten niin määritellään tarkemmin sitä, millainen se cultural identity on, että mitkä on ne most relevant aspects from the ones given below, eli muutetaan taas vastaavasti, eikö niin, mitä me ollaan muutettu aikaisemminkin, eli taas mennään tänne näin tämän kyselyyn, ja me päästään tästäkin muokkaamaan sitä tästä suoraan etusivulta näin, kun me ollaan hallinnoijia, ja tuota niin, se voisi olla... Essi kysyy aikatauluun. Sanotaan varmaan, että 10 minuutin päästä on. Joo. Varmaan. Paikka. Joo. Jukka voisi kertoa Annille Stuart Hallin klassikosta. Joo, ihan lyhyesti kaivoin. Että milloin mä oon kaivannut sen hyllystä esille, mutta tuossa suoraan törötti Stuart Hallin Identiteetti-niminen kirja vastapaino vuonna 1999 julkaistu. Tämä liittyy tavallaan siihen keskusteluun, mikä vuosituhannen vaihteessa ja
oikeastaan 90-luvulla oli aika tota noin ajankohtaista liittyen tota noin siihen, että tämmöiset niin kuin, tavallaan vakaat identiteetit on tota noin modernisaation muuta murentunut ja tota noin identiteetit on tota noin moninaisia ja sitten monessa yhteydessä viitattiin tota Georg Simmelin tota noin tuollaisen suurkaupunkilaisen esseeseen, tuota, jossa sitten kanssa Simmel kuvasi, tuota, miten suurkaupunkilaiset risteilee tuota, noin erilaisten identiteettien tämmöisessä verkostossa. Mutta tuota, noin, tämä on sinällään, suosittelen kyllä, en ole kauhean tästä, tämä on 20 vuotta vanha, tuota, noin, tämä käännös, ja tuota, alkuperäistä olisi vielä vanhempi, mutta tuota, noin, siis Stuart Hall on tuota, noin, Jamaikalla syntynyt brittiläinen, että hänellä on tota noin tää kans tota noin tää kulttuurinen identiteetti ollut tavallaan tuon oma tota noin taustan vuoksi semmoinen niin hyvin akuutti ja kiinnostava. Joo, mun täytyy etsiä se. Mä kirjoitin ylös. Joo. Koska tää identiteetti on valtaisa kysymys näiden nuorten ihmisten kanssa. Joo. Varmaan antaa tota noin tää ihan aineksia jäsentää sitä, että ihan tota noin, jos tota vuosituhannen lopussa Georg Simmelin, oliko muistaakseni 20-luvulla kirjoittama essee koettiin ajankohtaiseksi, niin kyllä tämä varmaan on hyvä tapa jäsentää ilmiötä nyt. Tämä on Formal Education, kolmanneksi viimeinen. Sitten ottaa noin jotenkin informal education. Olisiko nämä? Tuo kolmanneksi viimeinen. Joo. On formal education ja sitten. Mutta sä voit kommentoida sitä taas sinne. Joo, että siihen tekisi yhden lisää. Onko se kahduttu? Ei olekaan. Okei. Okay. Sitten meillä on vielä tuota, niin tämä tuota, niin, loyalty. Tässä on taas tämä sama muutostehtävä tässä näin, kun tuossa aikaisemmin. Eli ehditäänkö me tämä vielä, Hannu, tästä vääntämään vai mitä sä huomaat? Hallinnointiin ja otetaan täältä tämä niin kuin muokkaa kyselyä. Ja sivut ja sitten löytyy täältä, kun näyttää sitten loppuun, täältä pääsee tänne näin, että tämä on tämä I feel loyalty towards. Eli otetaan tämä nyt tästä sitten tänne aikaisemmaksi näin ja tallemmaksi tänne näin ja command V näin, niin tässä on tämä ja otetaan taas tämä please pick up tänne näin väitteeksi. Describing, eiks niin, your loyalty. Olisiko se ollut, pick up five most relevant set describing your loyalty from the ones at this point. Command. Axia. Noin. In your life. 2020. I pistin 2020 jälkeen pilkun, yes. Noin. Please pick five most relevant statement describing your... Laitoin johonkin pick up, mutta tuota niin... Voisi olla noinkin varmaan. Sitä voi kommentoida sitten noin. Olisiko se tossa ja... Sitten tätä selitetekstikin voi kommentoida, pääseekö siitä kiinni. Tämä TCK voi olla, että tuota niin, että... Ymmärtääkö sen? No, olisiko se tässä tämä kysymys? Katsotaanko.
kysely Talnetin. Tuo viimeinen on erittäin yleinen sitten. Joo. Tai toiseksi viimeinen. Joo, ja sitten taas tuota, niin mennään tänne katsomaan, miltä tämä näyttää. Tuota, niin tänne lojautuu täällä. Tätä nimeä voi miettiä, että se voisi olla yhteyttä, mitä oli noiden muiden kanssa nimien kanssa. Tässä on nyt sitten tämä. Laitsin pikat kuitenkin ehkä. Ja tästä löytyy nyt nämä ja tänne täällä näkyy vastaukset. Tämä on varmaan ihan hyvä. Selvä. Ja sitten meillä on, niin katsotaan se seuraava vielä tuosta noin. No. Ja tässä on nyt sitten tulevaisuus. Joo. Tietysti tähän väliin voi pistää toisen semmoisen LIV2D-kysymyksen, niin kuin niissä kahdessa muissakin, että onko se muuttunut vai eikö se, oletan, että se on muuttunut vai ei oleta muuttunut. Joo, se voisi kyllä lisätä siihen. Että se oli mulla tänä aamuna kysymys, kun rupesin miettimään sitä. Joo. Että niissä kaikissa olisi kolme kysymystä, kaikki samanlaisia. Se olisi helpompi vastata. Joo. Okei, selvä. Mennään taas tota, niin, toi tuosta ehkä muuttamaan toi muokkaa noin. Ja, niin tuota, tästä oli se loyalty. Ja sitten, tuota, tämä on nyt viimeinen kysymys. Nämä on nyt semmoisia, jotka mä jätin sinne, enkä poistanut, oli niitä dragging questions, kaikki samat kysymykset, mutta toisella metodilla. Joo, ja tässä on nyt sitten nämä. Ja otetaan nyt täältä, mikä se kysymysmuotoilu oli täällä. Michael Schlaarin, eikö se ollut tämä vastaava näin? No, otetaan täältä tämmöinen näin. Niin. Käytetään samaa kysymysmuotoa, niin se tekee vastaamisen niin kuin helpommaksi, eikö niin? Joo, sama. Sen mä oon oppinut pojat teidän kanssa, niin tässä menenkö sen koulu täällä? Kyllä niin. 6-7 vuotta. No, 6 vuotta. Most relevant, your loyalty is. Sä et osunut koskaan samaan aikaan toisen rikospoliisin kanssa. Onko toinen? On. Oikea rikospoliisi. Joo. Aikuskeutin varjo. Jos mä oikein ymmärsin Jukan puhetta, niin se on huomenna tulossa. Tänne. Ylikomissaari. Tänne vai? Niin. Aikutko? Mä vein ihan kaksi huomenna. Mä herään. Ei. Tervetuloa. Kaikki on vapaita. Joo, tervetuloa. Pick up 5 most relevant aspects of your loyalty when you are 40 years old. From the ones given below. Noin, niin sitten me voidaan tää ottaa pois. Tätä varmaan tässä tarvitaan ihan vaan. Täältä löytyy nämä ja tallennaa. Yes. Ja sitten tuota niin, eikä nyt tää on tää viimeinen. Katsotaan nyt vielä tämä tässä näin, mitä se näyttää sitten. Panelistit tähän yhden kysymyksen voi niin kuin miettiä lisättäväksi. Joo. Noin, ja katsotaan nyt tää My Loyalties, ja tää nimikin voitaisiin muuttaa noin. Ja tätä näyttää nyt sitten näin. Selvä. Tämä on tässä näin. Ja sitten se seuraavahan oli sitten tavallaan se toinen versio tästä, eikö niin? Joo, tämä, se on nämä. Siis, jos ne on siinä niin ne voi ottaa pois. Me tehdään niin, että me laitetaan pimeäksi tänne näin, muokkaa kyselyä tuonne noin, ja me voidaan mennä tänne taas tänne sivuun. Ja mennään tänne sitten katsomaan. Täällä on nämä, jotka niin kuin nämä kolme, jotka on niin kuin eri. Ja no, samat kysymykset, mutta toisella eri. Joo. Ja ne pistetään sitä, ja miten ne saa pimeäksi tästä kohtaa? Otetaan ruksit tuolta pohjalta pois, niin silloin ne näy siinä. Täältä näin, ei ole näkyvissä. Mm. Okei. Nyt ei ole näkyvissä. Kato, ihan loogista. Ne on kyllä siellä vielä, mutta tuota, niin ne ei ole nyt näkyvissä näin, ja sitten tehdään sama tälle. Noin, ja
Eli tässä nyt on testattu vähän kahteen eri kysymystyyppiin, ja sä oot sit päätynyt tähän toiseen kysymystyyppiin. Näin, okei. Okay. No, ja sitten vielä tämä kolmas pois sieltä, niin ettei tuu turhaan niin kuin sitten hälyä. No niin, näin tämä menee, näin tämä näin, ja nyt tämä on täällä näin, ja katsotaan sitten vielä, miten sitten tämä on nyt siellä avoimissa paneeleissa, mutta kutsutaanko me nyt valmiiksi joku tänne esimerkiksi mukaan, niin täällä on tämä kutsuliitekäyttäjä, täällä on kutsuliitekäyttäjä. Okei, missä? Okei. Tämä on tämä hallinnointivälilehti. Hallinnointi. Joo, hallinnointivälilehti, ja täällä on käyttäjät, kutsuliitekäyttäjä. Okei. Ja täällä nyt on selvästi niin kuin joku tänne on liittynyt. No, sä voit ruksuttaa mut heti tuonne valmiiksi sieltä, lähetään uusi kutsu. Sitten pannaan kirjoitetaan pari muuta osoitetta. Joo, ja mitäs muita osoitetta me kirjoitetaan nyt sitten? Näin niin ehkä mä kirjoitan itseäni, mutta niin... Miksi et kirjoita itseäsi? Koska mä oon tässä hallinnoijana jo. Kaikki muutkin olette hallinnoijana. Se sieltä tunnistaa, keitä ei enempää kirjoittaa. Joo, noin, ja mitäs sitten ketäs muuten, Jukka Tikkanen, eiks niin? Sitten voisi... Onkohan Elisalla vielä tunnuksia? Täällä on ainakin sähköposti on. No niin, kerro. Samo Jaakko. Kertokaa sähköpostit, niin kirjoitetaan tänne. Mä laitatteko te sinne chattiin, niin onko sulla pena sähköpostia? No, mitäs mä kirjoitan tänne? No joo. Se tunnistaa kyllä Pentium kirjoittaa tarpeeksi pitkään. Nyt. No niin, chattiin tulee. No niin, sä oot varmaan Virpi, eikö vaan? Kyllä. Tervetuloa mukavaa ja erittäin lämpimästi tervetuloa. Kiitoksia, pahoittelen. Joo, se on semmoista, kun niiden pappien kanssa rupeaa. Niin, se on kuulee juuri. Niin, miten sun sähköposti? Se on varmaan Virpi. Mä luulen, että mä käytän Virpi.net. No, se onkin hyvä, että on Gmail-osoitteessa. Joo, sama mielestäni Elisalle tuossa todeta, että hyvät on Gmail-osoitteet. Tätistä on Elisa ja Jaakon sähköposti. Okei, mä en nyt tätti tässä näin, mutta mä saan sen varmaan täältä, eiks niin näin? Mä oon niin. Vähän hidasta suomassa. Katsos, kuinka nopeasti mä päädyin tänne chattiin, eiks niin näin? Sitten kuulette yleensä vähän valtavilla haastattelua minulta. Noin, ja sitten me mennään tänne. Kutsumaan paneeliin tänne näin, Command V, näin, ja noin, ja sitten otetaan vielä se toinen sieltä, toinen täältä näin, Jaakko, noin, ja nyt jos on tämmöinen pitempi lista osoitteita, niin sitten ne kannattaa tuoda ryhmänä tänne, tuossa on, ne lataa CSV-toiminto. Tämä menee näin yksittäin. Ai niin joo, nyt minun pitää mennä taas tuonne, noin, mä täällä ryhdyin, noin, Command V, noin, ja onko meillä kaikki nyt mukana sitten tässä? No niin, selvä. Ja tässä on nyt sitten tämä kutsu, mä en nyt ruveta tätä kutsua tämän tarkemmin tässä kirjoittelemaan, mutta se tulee perusmuodossa. Se tulee perusmuodossa, ei hyväksymislinkkiä klinkkaa, mutta mä poistan kuitenkin tuon. Poistan, joo, sitä ei haluta. Joo, me ei haluta ihan vaan. Näin usein, mitä kannattaa tehdä. Joo, eli nyt sitten, tässä nyt kutsutaan, tähän kirjoitetaan se kutsu, tai sanotaanko nyt sitten, niin kun tämä homma tehdään niin, että tähän kirjoitetaan niin paneeliin, niin sen saa muokata niin vaikka Google Docsissa tai Wordissa jossakin muualla. Ja tässä on sitten paneelin nimi tässä, se olisi hyvä olla kutsussa. Ja aina mikä tässä on se, mitä ei saa muuttaa, on tämä hyväksymislinkki, se pitää olla kaikilla. Se on henkilökohtainen. Se on. Juuri näin. Ja sitten tänne alle kirjoitus. Ja nyt tämä vie teidät paneelin etusivulla, me voidaan myös valita, että tämä vie teidät suoraan kyselyyn, että sen voisit valita. Saanko kysyä tässä kohdassa? Joo. Kun se henkilö hyväksyy tämän, niin hän saa jo tunnistetiedon sinne. Ei saa, vaan se linkki vie suoraan tänne paneeliin tai kyselyyn, että siinä ei tarvita. Siinä on se idea, että se on mahdollisimman yksinkertaista. Ja managerin tehtävä on tavallaan sen kierroksen aikana sitten, ei niinkään muistutella, vaan kertoa, miten homma etenee, että saadaan uudestaan
käymään siellä, että se linkki kyllä säilyy, se on vuorokauden voimassa aina. Miten sitten, että jos haluaa, niin kuin, että ne henkilöt kommentoi vaikka, tai että jos henkilöt haluaa käyttää itsestään jotain, miksikä se sanotaan, ettei käytä omaa nimeä, mutta käyttää siis jotain. No nehän on siellä anonyymeja tässä järjestelmässä, mutta se tunniste on sähköposti. Meillä on semmoisia, meillä on yksi Delfo, joka tehtiin Tampereen yliopisto- ja poliisiammattikorkeakoulu teki huumeiden käytöstä. Et siinä jouduttiin käyttämään semmoista anonyymipalvelua, koska sinne otettiin myöskin rikollisia mukaan sitten paneeliin. Joo, niin sieltä. Siis tarkoitan, että jos haluaa käyttää nimimerkkiä. Siis niin, nämä esimerkiksi käytti sitten, mutta ei, nimimerkkiä, nehän ei ole tunnistettavia ne tiedot. Jos joku haluaa käyttää nimimerkkiä, niin voi käyttää siellä kommentoinnissaan. Sitäkään ei suositella ainakaan sitä, että se auttaisi tunnistamaan henkilöä, koska se kertoo siitä, että sillä pitää vaikuttamaan. Joo, aivan totta. Pidetään ne asemat ja muut piilossa, ettei synny sellaista vaikutusta tai haluta. Joo, pitäisikö meidän hyväksyttää ja antaa esille puheenvuoroja. Kyllä. Tässä on nyt kutsut lähtenyt. Todille nyt me ei lähetetty kutsua tässä mutta Tonillehän voi lähettää huomenna aamullakin. Vai muistaakseni Tonille? On se varmaan tunnistaa tuolla. Se vielä Toni vielä. No niin, Essi valmistautui. Siellä oli pieniä sisääntulo-ongelmia. Ilmeisesti Essillä seuraan chattia. Mutta nyt pitäisi olla kaiken kunnossa. Voinko nopeasti vielä kysyä, että oliko tehtäväanto? Pitääkö huomiseksi käydä kommentoimassa? Joo. Huomiseksi pitäisi nyt käydä tämä kommentoimassa, tämä niin kyselemme, saatte huomenna valmiiksi. Huomenna voisi varmaan Anni paneeliset katsoa sitten vähän. Tämä asiantuntijuusmateriaalia ja katsoa, miten siitä päästään eteenpäin. Pysyllä kuntoon ja paneelissa. Niin sitten se on melkein valmis lähtettäväksi. Joo. No niin. Okei, mä nyt sitten pysäytän tämän jaon, eikö niin? Joo. Ei sen ääni sieltä jo kuullutkin, mutta oliko pikkuisen kaikua mukana? Ota suuri. Mistä ei ole kaikki hyvin. Okei, hyvä. Joo, mä virheaistimus. Hyvä. Joo, ei tuossa näiden tekniikoiden kanssa. Mä meinasin tulla työkoneella tähän, kun mä oon työstänyt tätä tiedostoa tuossa työkoneella, ja se nyt sitten jostain syystä siinä ei siis äänet ei kuulunut millään. Kuului vaan sinne kohina, että oli päällä toi, mutta ei niin kuin kuulunut äänenä. Elikkä, mut nyt taas sit, kun mä oon tässä mun Mac-koneella, omalla koneella, niin mun työkuulokkeet ei toimi tässä jostain syystä. Tää on tällaista pelaamista. Elikkä jaanko mä nyt koko näyttö? Kokonaan tätä väärin, että siinä on eri... Se riippuu vähän, miten sulla on. Jos sulla on omalla välilehdellä se, mitä sä haluat näyttää, niin mene sitä jakamisesta ja se välilehti. No, mä otetaan nyt toi koko näyttö, näette kaiken, mitä minulla täällä on. Tähän menee kiitokseksi. Täällä juuri mieheni laittoi viestinä kysyä, että lähdenkö illalla radalle. Se voi olla, että se laittaa kohtaan lisätä se tekstiviestiä, mikä näkyy. Tämä puhelin ja tietokone on yhdistetty toisiinsa, niin ei sitä pysty kalaa. Mutta siis tosiaan, niin siis, nähtiin siis silloin Hannun kanssa silloin ennen joulua taulukkoon. Ja siis mä en niinku tiedä, miten mä aina niinku jämähdän näitä. Mä en osaa edetä näiden asioiden kanssa itsenäisesti. Et sit mä oon kirjoittanut sit niinku muuta juttua, mutta mä niin keräsin tälleen, ja mä en niin tiedä, mitä mun pitää niin tehdä tän eteenpäin. Kun mä oon yrittänyt katsoa niin tulevaisuustaulukkoja yleisesti, mitä ne on, niin eihän ne näytä yhtään tältä. Enkä mä niin tiedä, että mihin muotoon mun pitää kirjoittaa nämä tekstit tai nämä niin tänne sisälle. Mutta mä oon nyt niin tällä. Siis näettekö tämän tiedoston? Joo, tässä voisi ehkä näille uusille mukana olijoille kertoa. Tässä nyt ollaan aika pitkällä tässä Delfoi-tutkimuksessa, Essin tutkimuksessa. Tämä on toteutettu jo, ja nyt ollaan tulosten analyysivaiheessa, jossa muodostetaan skenaarioita, eli erilaisia mahdollisia tulevaisuuksia. Kuvataan erilaisia mahdollisia tulevaisuuksia. Että kun tässä äsken tehtiin
oltiin tavallaan ensimmäisessä vaiheessa tutkimuksen tekemistä, niin me yritimme tavallaan melkein sinne viimeiseen vaiheeseen, että pysytte kärryillä. Anteeksi tämä keskeytys. Ei mitään, hyvä täsmennys. Joo, eli siis tosiaan niin siis on niin kuin viime keväänä on kerätty aineistoja, ja sitä nyt tosi tässä aika tällaisella hiljaisella tahdilla on niin kuin käsitelty, mutta että siitä on niin kuin sit lähdetty sitten niitä kysymyskohtaisesti työstä, ja siis aihe on siis nuorisotyön professio 2035. Ja tässä on nämä niin kuin mitä me silloin ennen joulua, että mitä siitä meidän, mitä mun aineistosta, teen siis gradua, että mitä että mitä siitä niin kuin nämä pääotsakkeet olisi, niin olisi just tosiaan niin kuin nämä, että se professio vahvistuu, jolloin mä käytän koko ajan sitä ajatusta siitä profession vahvistumisesta taustateoriana sitä, että mulla on siihen se taustateoria tavallaan siihen näkökulmaan vahvistuva professio. Ja sitten on tämä yksi ajatus oli tämä, että nuorisotyö sulautuu muihin professioihin, mikä nousee myös sieltä vastauksista. Ja muut professiot tässä niin kuin ympärillä olevat ovat niin kuin lähinnä sosiaalityö, nyt ehkä yhtenä voimakkaampana. Ja sitten tämä kolmas ajatus tässä on sitten tämä, että ikään kuin muuttuukin koko tulokulma, että tämä ei olekaan näitä itsenäisiä professioita ympärillä, vaan näkökulmana onkin tämä, niin kuin, että se kaikki tavallaan, että se onkin se nuoruus, johon keskitytään, eikä niinkään, että kuka sitä tekee, vaan että kaikki tekee yhteisesti siihen nuoruuteen liittyvää työtä. Ja sitten neljäntenä tämä business as usual -otsikko, että tavallaan mikään ei varsinaisesti muuttuisikaan sitten tässä näiden vuosien aikana. Ja on niistä tuloksista, mitä sieltä Delfosta on tullut, mitä vastaajat ovat niin kuin nostaneet, niin sitten nyt tavallaan tiivistänyt tähän niin kuin sit sellaisia huomioita näiden yläotsakkeiden alle. Ja niin. Nämä on aika, näistä tuli sitten, tämä nyt sitten, no nämä ei ole niin kuin ihan viimeisiä muotoiluja millään muotoa, koska en mä, niin kuin, mä jotenkin tiennyt, mihin muotoiluun mun kannattaa alkaa tekemään, mutta tätä business as usual -osasto on kyllä aika vahva, niin kuin myös tuo profession vahvistuminenkin, mutta ei ne muutkaan kaksi tässä nyt heikkoja ole, mutta nämä tästä nyt niin kuin nousee. Mutta näin. Nyt kannattaa kuunnella Teppo Eskelisen esitys aikaisemmin tänään ja etenkin lukea se Tepon artikkeli Futura-lehdessä. Okay. Teppo teki vuosi sitten samoihin aikoihin, kun sä teit tuon, niin vaihtoehtoisista talousjärjestelmistä ja kirjoitti sitä artikkelin ja teki niin kuin yksinkertaisen sisällöanalyysin. Vähän sillä tavalla, kun me siellä Sanomatalon kahvilassa katsottiin, että siellä näkyy niin selkeästi, kun sitä lukee sitä tekstiä läpi, niin tavallaan nämä skenaarioteemat. Kun alun perin lähdettiin tekemään, niin kuin useimmiten tehdään, niin tällä taulukkotekniikalla luodaan skenaariot, jossa tavallaan ne skenaariot pysyy piilossa. Tai pidetään tämä tarkoitus piilossa, että mennään niin kuin kysymys kerrallaan, katsotaan tai teema kerrallaan, että miten hajoaa se paneelin näkemys. Ja siitä syntyy niin kunkin kysymyksen kohdalla ikään kuin vaihtoehtoisia näkemistapoja. Ja käydään kysymys kerrallaan läpi ja syntyy niin kuin rivit siihen taulukkoon ja niiden vaihtelua. Ja sitten kun tämä vaihe on tehty, niin sitten ruvetaan katselemaan, että mitkä ovat sukua toisille eri kysymyksiä. Yhdistetään näitä skenaarioelementtejä, että saadaan sellaisia koherentteja kuvioita. Ja sitten tulee ikään kuin tämmöinen janaviivotus sinne, jossa voi käyttää vaikka väriä apuna, että ne skenaariot kasvaa sieltä esiin. Niin tällaiset vaiheet on tavallaan tässä sun aineistossa ollut tarpeettomia. Tässä on edelleen se taulukkomuoto, mutta ikään kuin se semmoinen rypistetty sisältö syntyi sieltä diskussiomaisesti läpi jo. Ja nyt vaan haetaan sitten se aineisto sen kunkin taakse ja sitten sä voit kirjoittaa niitä läpi. Niin tämä Tepon juttu on sikäli kiinnostava esimerkki, että se Teppo nosti sieltä pääskenaarion esiin. Vähän kuulostaa, niin kuin sulla olisi taas pääskenaario. Sä puhut siitä, että business as usual on niin kuin se, että siellä, joka kertoo ehkä siitä profession semmoisesta stagnaatiotilasta vähän, että se pyrkii pysymään siinä asemissa. Ja sitten on vaihtoehtoisia skenaarioita ikään kuin
pienemmällä volyymilla, mutta ehkä sitten vähintään yhtä kiinnostavia, koska ne kuvaa sitä muutoskenaariota. Tepolla se toinen skenaario oli ikään kuin se, että se rekiini iskee päin seinään vähän piilusti, että se romahtaa se rekiini, että se ei pysty niin uusiutumaan siinä muutospaineessa, joka tulee ylhäältä. Ja se jää niin arvotukseksi, mitä sen romahduksen takana on. Ja toinen oli se, että syntyi tämmöinen niin vaihtoehtoinen lähestymistapa, joka niin voimistui, mutta ei kyennyt kumoamaan rekiimiä, että vallitsevaa tapaa. En kuva näitä sen takia, että tässä olisi niin analogia tuohon, mutta siinä on samoja piirteitä. Silloin sä voit keskittyä nyt musta siihen, että lähdet sanallistamaan näitä skenaarioita ja poluttaa siihen, että kyllä. Että sä oot tavallaan ne skenaariot löytänyt, jo kysymyskohtaisesti analysoinut se aineisto, on tavallaan se valtaosa työstä tehty. Ja nyt syntyy sitten skenaariokuvaukset, jossa sä voit sitten katsoa, kuinka paljon sä käytät sitä autenttista ääntä, mikä tulee sieltä, ja kuinka paljon sitten pensseloit sitä lisää. Sunhan pitää se, kuitenkin jos skenaariosta puhutaan, niin pitää se polku kertoa, miten päädytään siihen skenaariotilaan. Et siinä ehkä tarvitaan vähän rohkeutta, että lähtee niin kirjoittamaan sitä, koska se rupeaa muistuttaa pikkusen fiktiivistä kirjoittamista siinä kohtaa, kun täytät ikään kuin niitä aukkoja, että sä et voi nojata niin kuin siihen pelkästään siihen, mitä sinne panelistit on niihin kysymyksiin argumentoinut tai kommentoinut. Mites Hannu, paljon sä näet, että siinä voisi käyttää tätä niin tausta-aineistoa, niin aikaisempia tutkimuksia tai jotakin käyttää. Muuta tavallaan siinä rikastamisessa. Eli sehän on tavallaan niin kuin tulokset, sä oot esitellyt jo, ja tässä sä niin kuin, tavallaan niin kuin analysoit niitä tuloksia, teet sitä ja siltä pohjalta johtopäätöksiä. Nämä skenaariothan on tavallaan niin kuin johtopäätöksiä jo, niin se tavallaan tuo lisää luotettavuutta. Joo, tavallaan. Niin, ja sulla on taustateoriaa siellä, mihin voi myöskin nojata sinä, että se kiinnittyy tähän ilmiöön. Joo, että sä otat käyttöön kaiken tavallaan tässä sen, mitä sä oot kerännyt itsellesi tässä aikojen kuluessa, ja käytät sitä hyväksesi, jotta sä pystyt tavallaan niin kuin näitä sitten avaamaan tarinoiksi näitä tarjota. Joo, ja tämä siis sinänsä nyt niin kuin, on kyllä otollista, että just, että nyt näitä on näitä, että muutama vuosi sitten näitä ei ole mitään aineistoa tähän niin kuin tueksi olisi ollut, mutta nyt näitä niin kuin alkaa olemaan ihan tuoreita aineistoja sitten tämän osalta. Että. Joo, mä muistelen, että nuorisotyön tulevaisuutta on aikaisemminkin tutkittu, että se on näissä meidän Delfo-kuvioissa, niin sieltäkin saattaa löytyä semmoisia niin kuin näkökulmia, jotka voi tukea sun näitä skenaarioita. Joo. Se oli silloin, se kenttä ei muuten ottanut sitä mitenkään uskottavasti vastaan. Se oli yhden kierroksen semmoinen Delfo. Joo. Sitä ei, kenttä ei oikein uskonut, siitä on monta vuotta jo aikaa, niin se ei. Mutta niin mä oon nyt ajatellut, että mä rakennan sen analyysin osuuden siihen gradus siten, että tulee tavallaan sellainen klassinen analyysiselitys siihen ensin, että mitä näitä vastaukset, miten näitä vastattiin, ja sitten tavallaan johtopäätökset ikään kuin on sitten tämän taulukon pohjalta skenaarioina siinä. Musta oli toi Hannun ajatus siitä, että jos se Baus-skenaario tosiaan sieltä nousee niin kuin vahvana, kaikkein vahvimpana, selkeästi vahvimpana esille, niin tämä tavallaan johtopäätös, että tämä on vähän stagnaation tilassa, tämä nuorisotyön professio, niin minusta se on aika niin kuin merkittävä niin kuin tutkimustulos ja johtopäätös, ja jos sä pystyt sen niin kuin perustelemaan, niin sehän on aika niin kuin hyvä lähtökohta, ja selkeä ruvetaan, että mistä se muutos voi sitten tulla, jos muutos on tullakseen. Ja silloin nämä muut tarinat alkaa niin kuin näyttäytyä tämmöisenä muutoskertomuksina, jotka niin kuin perustuu vähän erilaisille niin kuin näkökulmille, erilaisille argumenteille, jotka sieltä aineistosta on noussut esille. Ja sellaisena se voi alkaa hyvinkin niin kuin elämään, koska siinä rupeaa porukka varmaan miettimään sitä, että jos tulee meidän ammattiin muutosta, niin mitä kautta se muutos meidän ammattiin sitten voisi rakentua tai mistä se voisi tulla. Niin se voisi palvella kehittämistyötä aika paljonkin. Ja tähän voi niin kuin ajatusleikkiä tätä asetelmaa, että meillä on se, että yksi strategia professiolla on se, että se niin kuin vahvistaa itsensä ihan samalla tavalla kuin ikään kuin vahvemmat professiot on tehnyt, että se nostaa rajat korkealle, statuksen ylös ja pyrkii niin kuin privilegisoimaan sen toiminnan ja luomaan siihen standardit. Ja mä oon niin kuin näissä vuosien varrella nähnyt, että semmoinen pyrkimys siellä selvästi on, sehän tulee niin kuin
monella tapaa niin meidän tukenteiden läpi. Sitten täällä esiintyy se niin aivan vastakkainen strategia tai skenaario, että se professio hajoaa, että se syntyy, että se menee ja se paine on olemassa tai sen tyyppistä tendenssiä olemassa ja kentällä, että on erilaisia mielenkiinnon kohteita ja sitten menee hajoaa sinne, että jotenkin ne ideat elää niin toisten kannattelemaan, toisten professioiden kannattelemaan. Sitten siellä on ollut myös näkyvissä sitä niin kuin hyvin orastavana, että syntyykin sellainen niin kuin verkostoprofessio, jonka keskeinen funktio on se, että se kykenee operoimaan toisten professioiden läpi. Ja joka niin kuin, sit on täysin vastakkainen sille siilottuneelle ratkaisulle. Et siinä on verkostomainen tapa toimia. Ja sit on niin kuin semmoinen salpaava, että tämä asema niin kuin yhteiskunnallisissa käytännöissä ja regiimin kohtelu, niin se on sellainen, joka synnyttää tätä defenssiä, joka näkyy tämmöisenä pau-reaktiona. Et jos tästä hajotetaan jotain, niin se koko korttitalo saattaa uhistua. Joo, siinä Paulun voi aika paljon näitä defenssejä sisältöä, se on aineista, että voi niin kuin, tavallaan myös, että sä voit tutkia paitsi sitä muutosta, niin sä voit tutkia myös muutosvastarintaa. Et sieltä sun aineistosta saattaa myös löytyä sitten niin kuin tämmöisiä niin kuin, argumentteja, jotka kuvaa profession sisällä olevaa muutosvastarintaa, johon sisältyy se, niin kuin se tavallaan turvallisuuden kaipuu siitä, että niin kuin on joku kuitenkin, jossa on tällä hetkellä. Ja silloin kaikki se, joka näyttäytyy muutoksena, niin voidaan kokea niin kuin turvattomana, niin kuin epävarmuutena. Eli siinä tavallaan niin kuin sekä muutosargumenttien niin kuin lisäksi nämä muutosvastarinta-argumentit voi olla ihan valideja siinä sun tuoksessa. Joo, siis se on tosi... Mä luulen, että tämä, mikä niinku selittää tätä, on aika haastavaa jotenkin tulkita tätä aineistoa, tuntuu siltä, koska täällä niinku, et on just se, että kun tämä ala ei ole yhtenäinen, tässä on niin paljon eri, niinku, tässä on niinku vastaajia kouluttajista, niinku työn toteuttajista, tutkijoista, tai tavallaan, että niinku kaikki katsoo, että kun kaikki lähtee niin eri lähtökohdista, ja se on ihan niinku tämän alan pointti, että niillä kaikilla on eri lähtökohtia, ja tällaista se alan vaan on, tämä ei ole lääketiedettä, tämä ei niinku, että se mun mielestä näkyy näissä vastauksissa, että on niinku vähän, että ei tule sitä sellaista yhtä selkeä, että jotenkin se, että se näkyy siellä se semmoinen, että kaikilla on se oma lähtökohta, josta joka on niin kuin osa sitä nuorisotyötä, ja se, eikä sen niin kuin tarvitsekaan muuttua. Ja sieltä tulikin yksi sellainen kommentti, että vähän outoa, että tässä niin kuin oletetaan, että nuorisotyö on yksi ala tai yhtenäinen ala, ja niinhän se niin kuin onkin, että tämä on niin kuin kaikkea mahdollista, ja sitten tavallaan tässä tuleekin just se, että onko tässä mitään järkeä, että, tai tavallaan, että voiko tätä tehdä tälleen, niin kuin, että voiko tätä professiota edes tutkia tälleen, siis voi totta kai, mutta ja tavallaan siitä ne vastaukset sitten tuleekin, mutta että just se, että tämä on niin kaikkea, ja sitä se vaan on, sitä ei niin kuin edes pysty edes poistamaankaan, tai siis, että sitten sit tulee ne, että sitten tästä eriytyy työ, niin kuin, että sitten tästä eriytyy sit kunnallinen nuorisotyö, ja sitten joku kohdennettu nuorisotyö, mutta että sitten tavallaan se kaikki muu, mikä on edelleenkin nuorisotyötä, niin se niin kuin säilyy ja on, mutta se on sitten niin jossain muualla. Että... Mutta tavallaan kun kauhean, niin tästä aineistostakin on kauhean vaikea jotenkin päästä käsiksi, että mitä tässä sitten niin oikeasti, miten niin kuin siitä puhutaan. Mutta... Meillä oli aikaisemmin, Mari Hirvonen esitteli tätä itse omaa organisaatiota lasten rahaston perolta, ja taisi sanoa, että meillä on 60 000 syrjäytynyttä nuorta tai uhanala olevaa, joka on niin kuin selkeä kohderyhmä toiminnalle, ja on helppo niin kuin tunnistaa, että siellä on niin kuin sellainen tehtävä, jota ratkotaan vähän huonosti. Meidänkin organisaatio pyrkii löytämään uusia keinoja siihen. Että se on sitä kohdennettua osaa. Sitten kun otetaan, Mari puhui myöskin siitä, että sitten se valtaosa nuorisosta on elää paremmin kuin koskaan aikaisemmin. Tarvitteeko se nuorisotyötä? Vai hoituuko se muilla instituutioilla? Muuten organisaatio, tuo Itla tuota, niin Essi niin kuin sulle ja muille teille nuorisotyöihmisille, varmaan aika merkityksellinen, kun he tekevät
innovaatioita, joita nyt aktiivisemmin ennakointia, ja lapset, nuoret, perheet on se kohderyhmä erityisesti. Että kannattaa kyllä perehtyä. Sanoitko sä Etla? Itla. Okay. Joo, no täytyy katsoa. Joo, no sehän tässä just, että tässä on niin kuin tosi paljon sellaisia, mistä ei meidän alalla esimerkiksi puhuta, mutta niin kuin laajemmin, mutta tuli täällä tosi hyviä pointteja just sitä universaalisuuden periaatteesta, että onko kaikille vai kohdennetusti, ja jos se menee kohdennettuun muotoon, niin sitten nuorisotyö on hävinnyt Suomesta, ja siis tämmöisiä kaikki tuohon tässä tosi paljon näitä. Joo, eli, alan niin kuin rakentaa niitä, tai niin kuin ne skenaarion ja tekstit, niitä, sen mitä tarvitseeko mä tätä taulukkoa, onko tämä vaan mulle itselleni? Mulle itselle, tässä se vähän pääset nojaamaan, että sulla on helpommin siellä aineisto, niin kun löydetään, kun lähdet kirjoittamaan näitä läpi, kutakin skenaariota yhtä kerrallaan. Lähdet varmaan tuosta pääskenaariosta sitten, jos se on sellainen, mihin valtaosa kaatuu, niin kirjoitat sitä. Joo. Ja joo. Sitten saa vielä kommentteja siitä, että voit ikään kuin prosessi kirjoittaa. Se tuntuu, kuvittelisin, että tuntuu vähän turvattomalta lähteä heittäytyä siihen, että on hyvä saada siitä palautetta. Joo. Joo, ja se on ihan hyvä, että se okei. Joo, ei mitään. Joo, no mutta ei tässä sitten kyllä. Kyllä tämä sitten, tämä edelleen ihan, tai siis että joo. Panna kuitenkin aikataulu, että se, meillä on maaliskuussa, mikä päivä nyt olikaan tai päivät, niin jos sä siihen saisit kirjoitettua. Joo, pakko on siis, joo ihan helmikuun. Seuraava päivä. Niin, siinä on tulevaisuuspäivää tosiaan se päivä. Joo. Ja tulee tänne. Joo. Kyllä. Joo, deadline on kyllä hyviä, että sitten saa tehtyä, kun tulee deadline. Laita jakoa vaan sitten mukaan, kun niitä syntyy tai tulee se ensimmäinen versio. Niin Joo. Kyllä siis varmaan oli ajatuksena, että olisi ollut tässä niitä tekstejä, mutta mä nyt lähdin tekemään sit niinku niitä enemmän sitä sisällöanalyysiä vielä sitten. Kaikista sun täytyy maisemoida se oma niinku skenaario, että siellä on tietynlainen toimintaympäristötila, jonka funktio se on se skenaario myöskin, että se ei synny vaan siellä jotenkin profession sisäisessä tapahtumisessa, vaan on suhteessa siihen, että maailmaa se tulee jollain tavalla kuvata, vaikkei se ole kysymyksissä suoraan, tai niissä kommenteissa, vaan sun täytyy sitten se maalata. Joo, ja kyllähän se tietysti tätä taulukkoa sitten voit vaikka liitteissä laittaa sitten jos ne työstät sellaiseen muotoon, että siitä näkyy selkeästi nämä skenaarioiden väliset erot, niin kyllä se saattaa sitten niin kuin jäsentää liitteissä. Joo. Mä olen tämä Pentti Yrjölä, joka myös on rikospoliisi, niin tässä on tämmöinen sisäsiittoisuuden ongelma kyllä ollut tässä nuorisotyössä koko ajan, että jos vähän sitä uskaltaisit revittää, niin siitä voisi irrota jotakin uusia skenaarioita. Mahtavaa, annatko minulle haastattelun aiheesta? Otan suoraan. Kyllä, joo. Mutta eikö se Itla just nostanut esiin sitä, että tavallaan niin kuin, että meidän pitäisi uudella tavalla sitä nuorten syrjäytymistä, että me tukitaan sitä ehkä aivan väärästä tulokulmasta. Ja siis pointtihan on se, että nuorisotyöllä olisi aivan mahtavasti kaiken maailman menetelmää ja osaamista ja ymmärrystä tehdä, mutta kun kukaan ei rahoita sitä, ei sille nähdä mitään arvoa sille ennaltaehkäisevälle työlle. Et sitten nähdään sille, että etsivä nuorisotyö työmuotona saa nyt tällä hetkellä rahaa, koska sitten me yritetään noukkiä niitä sieltä palveluverkosta, kun on näitä nuoria, niin sitten se niin kuin saa sitä rahaa. Mutta sitten ennaltaehkäisevä työ, niin se saa mitään, niin sitten se niin kuin jämähtää semmoiseksi hengailun näköisesti. Tämä on tämä tunnettu poliisidilemma, että kun nakkikioskilla tapahtuu rikoksia, niin sitten tuodaan poliisi siihen lähelle, se saa resurssia, sitten kun siellä ei tapahdukaan mitään, kun se poliisi on siinä vieressä, niin sitten se resurssi otetaan pois, sitten otetaan taas näin. Aivan. Joo, no mutta hyvä, kyllä minä taas olen tässä tämän osalta taas kartalla, joo, kyllä tämä tästä hitaasti, mutta mä just Jukalle laitoin viestiä, että on mä kyllä tässä, jos on tässä joku hyötynyt ollut, että kun mä oon töissä siellä
Juvenialla Mikkelissä, niin siellä jo sitten Otavia Heikki Koponenkin tunnisti mut tästä listalta, kun mä olen roikkunut tässä. Vajassa, että ihan jotain hyötyäkin näistä hitaista vuosista. Erinomaista, ja niin tämähän vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta. Tämä on tutkimus, ja se tuskin maltan odottaa, että pääsen lukemaan skenaarioita. Joo, ja kyllä mä nyt olen luvannut, että se tässä tämän kevään aikana valmistuu, niin ei tässä. Sen takia minä olen nyt viikonlopun yksin kotona, että minä täällä saan tätä tehtyä. No, hyvä. Mitäs se mun mies just ehdottikaan niin kuin illalle? Kun hän lähti sinne Ylihärmään lapsen kanssa, niin hän ajattelee, että minä vietän, mutta minä vietän ihan vain koneen ääressä. No niin. Ja. Se on hyvä ratkaisu. Kyllä, mutta kiitoksia. Mä jään kuuntelemaan vielä, jos täällä on jotakin mielenkiintoista. Hyvä. Joo, meillä tulee mielenkiintoista. Uusia potilaita vastaanotolla. Meillä on siellä kutsuttu Hannin paneeliin, että pitäisikö meidän se... Se voi soittaa sieltä taustalta. Joo, mä voin soittaa taustalta. Että... Virpi varmaan sitten, eikö näin, oliko se? Kyllä joo, meillä on apottiasiantuntija paikalla. No niin. Niin. Toi on niin joo, nyt täytyy sanoa, että on mennyt niin kuin varmaan niin kuin 18 tuntia päivässä apottiasioiden kanssa, että on pitkälle tuosta kiikää, ja sitten valitsin vaihtaa työpaikkaa juuri sopivasti, eli tässä nyt niin kuin hoitan vanhaa ja uutta tehtävää, ja, mutta molemmissa apottia. Ja sitten aamulla aamu varhain ajattelin, että siirsin Mandraisin esityksen, jonka olin tehnyt, mutta siis se ei ole täällä Mandraissa. Niin mä ajattelin, että mä todennäköisesti pystyn tuonne esittelemään. Mulla on siis esitys, mitä mä oon esittellyt tuolla hallinnon tutkimuksen päivillä, se pikkasen niin kuin, ei ihan suoraan tähän, niin kuin, mutta miten suosittelette, että etenemme? Siis vähän janoa, me saadaan nyt vähän pohjaa tietysti, niin ihan hyvin käy niillä. Mä epäilen tuolle kartalle. Niin, mä ajattelin, että se esitys ei ole, se on tosiaan, siis mä oon tehnyt ja mä katson, että mulla ei ole tietenkään mitään vanhempaa, siis sellaista, mitä mä oon meidän tutkijaseminaarissa olisin edes esittänyt, niin, mutta mä voisin sen pohjalta kuitenkin puhua sitä, että jo, mikä se mun ideani tässä nyt siis ja mitä mä oon tekemässä. Joo, se rakentaa kuitenkin siltaa. Sä huomenna pääsit jatkamaan. Niin, mä ajattelin, että sit mä... Silloin me päästään niinku käytännössä kotiin ja saan sieltä sen oikein. No. Saanko mä tähän liitettyä jotenkin siihen? Nyt on yksinkertaisinta kyllä, jos sä tulet liittyä tähän konferenssiympäristöön, jonka linkki on, mistä se helpoin on nyt napata, se voisi lähettää vaikka sähköposti. Joo, mulla on tässä se, mä luulen. Okei, sitten sillä sinun pääsee jakamaan sekä näyttöä että postoja. Joo, mäkin ajattelin, että sähköpostista varmaan löytyy, mäkin olen lähetellyt. Ja tähän Virpi tuleekin. Nyt ehkä enemmän. Mä en tiedä, kuuluuko Virpi ääni hyvin, kun tämä mikki on vähän kauempana. Joo, mä voin tulla siihen vähän niin kuin ehkä lähemmäksi sitten. Ja ota sitten, mitä mun piti tehdä, että sain sen jako-oikeuden. Siellä on oikein aukenut. Olkaa tuossa takaa. Nyt on esittäjän oikeudet. Sillä pitää. Tuolla löytyy palkisuus. Mitä ensimmäisen kerran löytää. Ja sitten siellä on alhaalla vaihtoehtoja, josta siinä on chat, siinä on osallistujat ja seuraavaa sitä, että siellä on joko näytön jako tai tiedostojen jako. Sinne pitää tuoda se oma tiedosto, jos ei. Ja ne. Ja me ollaan muutama tunti sua edellä, kun me opeteltiin silloin 12 aikoihin. Jälkeen Jukka piti meille pikakurssi, mulla on ekan kerran, kun tämän.
ohjelmiston kanssa tekemisissä. Näkyykö se nyt? Nyt näyttää tapahtuvan. Joo, kyllä. Joo. Kyllä, täällä jotakin. Yes. No, eli siis mä etusivua, koska se on tosiaan, kuuluuko, jos mä puhun tästä? Kuuluu hyvin. Joo, okei, eli siis mä oon Virpisnek ja teen väitöskirjaa tuonne Vaasan yliopistoon ja aiheenani on henkilöstösuunnittelu ja nimenomaan sitten erikoissairaanhoidon henkilöstösuunnittelu. Ja intressi tähän aiheeseen varmaan nousee siitä, että oon tehnyt pitkän esimiesuran terveydenhuollossa ja sitten tietysti näiden henkilöstösuunnitteluasioiden kanssa ollut hyvinkin paljon tekemisissä. Eli siis tarkoitukseni on väitöskirjassa tutkia erikoissairaanhoidon henkilöstösuunnittelua soveltamalla kompleksisuusjohtajuusteoriaa. Henkilöstösuunnittelua tarkastellaan organisaation läpimenevänä ilmiönä. Että miten se kompleksisuusjohtajuus näkyy siinä henkilöstösuunnittelussa. Ja sitten tämän lisäksi tutkitaan niitä tulevaisuuden vaihtoehtoisia henkilöstösuunnittelun toimintamalleja ja myöskin niiden seurauksia sinne organisaatiolle. Tutkimusmenetelmässä valittiin argumentoiva Delphoi-menetelmä, joka soveltuu kompleksisten ja sitten ehkä kiistanalaistenkin ilmiöiden tutkimukseen. Ja henkilöstösuunnitteluhan mitä suurimmassa määrin kiistanalainen, koska käsitteellisesti sitä ei ole ihan selkeästi onnistuttu määrittelemään, mutta ei myöskään niitä käytäntöjä, että mikä on tavallaan se hyvä tai tehokas tai laadukas tapa toteuttaa sitä henkilöstösuunnittelua. Sitten ehkä se, että miksi tämä asia on niin tärkeää, niin on tietenkin se, että me kaikki tiedetään, että terveydenhuollon resurssit on niukkoja. Ja me nyt jo puhutaan hoitajapulasta. Sen lisäksi tietysti kuntatalous on tiukentunut ja sitten toimintaympäristöjen potilaiden hoidon tarpeet ja muutokset on entistä kompleksisempia, mikä tekee siitä tietysti haastaa ihan omalla tavallaan sitä henkilöstösuunnittelua. Erikoissairaanhoidon tai ylipäätään terveydenhuollon henkilöstösuunnittelun ehkä se merkittävin erityispiirre on se, että me vielä aika perinteisesti sitä suunnittelua tehdään siiloissa ammattiryhmäkohtaisesti ja sen lisäksi me yritetään, että me suunnitellaan siiloissa, niin me yritetään eri ammattiryhmien eri koulutusvaiheessa olevien ihmisten osaamista yhdistää sinne nopeasti muuttuvaan arkeen. Eli siinä kyllä kompleksisuutta ehkä on ihan riittäviin. Ja tietysti kompleksisuus lyhykäisyydessä, jos ajatellaan, että miksi tämä on kompleksinen ilmiö, niin kompleksinen se on silloin, kun me emme pysty sitä kokonaisuutta osiinsa kautta ymmärtämään. Ja tässä ajattelen, että henkilöstösuunnittelussa on toki tällaisia rationaalisia piirteitä ilman muuta, mutta sitten siihen liittyy todella paljon sellaisia yllättäviä tapahtumia, joita me emme pysty ennakoimaan. Sitten yksi, mikä on tietysti tulevaisuusnäkökulma, on se, että meillä on valtakunnallisesti paljon isoja sairaalahankkeita syntymässä ja käynnissä. Herää kysymys siitä, että millä me miehitetään ne. Me tehdään isoja investointeja näihin ja sitten meillä on tällä hetkellä tällainen tilanne, että meillä ei tämä nykyhenkilöstö täällä riitä. Tuosta mä ehkä puhuin, että kaiken kaikkiaan siis sellaisesta hallinnon näkökulmasta niin myöskin henkilöstösuunnittelu on pirstoutunut hyvin monille johtamisen eri tasoille ja sitten samanaikaisesti myöskin palvelutuotannosta suunnittelu ja päättäminen on pirstoutunut monille eri tasoille. Ja sitten tätähän on tutkittu toisaalta sitten hirvittävän paljon. Meillä on valtavasti mallitseen ja ennustamiseen ja ennakointeihin liittyvää tutkimusta, mutta tällä hetkellä se tutkimusten tulos on se, että ne liiaksi yksinkertaisesti tätä
tätä tota, henkilöstösuunnittelun ilmiöä, ja sitä kautta sitten tota, niin ei niin kuin vielä pystytä niin kuin tavallaan sellaista luotettavaa mallia sieltä löytämään. Ja merkittävintä ehkä on se, että tietysti se, että jos me epäonnistutaan tässä lyhyen tai pitkän aikavälin henkilöstösuunnittelussa, niin siitä on suorat seuraukset siihen potilaiden hoidon laatuun, siitä on suorat seuraukset taloudelliset vaikutukset ja sitten myöskin tietysti se, että meillä ei olisi varaa menettää yhtään hoitotyöstä tai lääkärityöstä kiinnostunutta henkilöä, eli sitten niin kuin myöskin niin kuin työhyvinvoinnillista niin kuin haittaa. Eli tämän takia olen lähtenyt tätä hieman epätoivoista aihetta tarkastelemaan. Tämä on tosi merkittävä ja tärkeä asia, siis aivan siis top 3 Suomen kannalta. Ja. Kyllä, kyllä. Ja sitten tästähän on siis joku, tota niin, oliko se WHO vai minkä se oli, niin kuin tämä, että top 10 riskit, niin terveydenhuollon riskit, niin henkilöstösuunnittelu oli muistaakseni kolmantena siellä. Niin kuin, että kyllä tämä sillä tavalla hyvin merkittävä on. Ja sitten myöskin niin kuin hyvin sellainen sensitiivinen aihe, niin kuin, eli että sopii sitäkin kautta tuonne kompleksisuuden maailmaan, että pienistä niin kuin asioista voi syntyä hyvin suuria merkityksiä. Ja tota, niin henkilöstösuunnittelu on määritelty tässä mun tutkimuksessa lyhykäisyydessään, että se on organisaation eri tasoilla tapahtuvaa henkilöstöön kohdistuvaa ennakointia, analysointimäärittelyä sekä toimintaa, jonka tavoitteena on varmistaa, että organisaatiolla on käytössä oikea määrä, oikean osaamisen omaavaa henkilökuntaa oikeassa paikassa oikeaan aikaan organisaation tavoitteiden saavuttamiseksi. Ja sitten myöskin, että mä oon itse nyt jotenkin ajautunut tosiaan sinne kokonaisturvallisuuden ja riskienhallinnan mielenkiintoiseen maailmaan. Eli sitten myöskin tämä henkilöstösuunnittelu on tavallaan sitä tota, niin, toimintasuunnitelmien tekemisestä, jonka avulla reagoidaan tähän kysynnän ja tarjonnan väliseen kuiluun. Henkilöstöriskeistä mä en ehkä puhu sen enempää. Oi, nyt meni jo niin kuin liikaa. Ja sitten tota, niin, tämä on nyt vähän sellainen vanha kuva. Mä oon tehnyt vähän sellaisen uudemmankin, niin kuin, mutta että sitten kompleksisuusjohtajuusteoria, niin että miten se niin kuin ilmenee tässä tota, niin kuin henkilöstösuunnittelussa, niin kompleksisuusjohtajuusteoriahan lähtee siitä, että tällaisen johtajuusominaisuuksien avulla synnytetään sellaista mukautumista sinne organisaatioon. Ja, tota, niin, ja se myöskin, niin kun, että siellä on tietysti niitä sisäisiä paineita, jotka aiheuttaa sen, että, jo, että, tota, niin, että sitten joko niin kun syntyy uutta tai sitten me halutaan vahvasti pysyä siinä niin kun, normaaleissa niin kun, niissä meidän käytössä olevissa käytännöissä. Ja operatiivinen johtajuus tässä mallissa edustaisi sitä henkilöstösuunnittelua esimerkiksi niin kuin, julkisella tavalla vakanssijärjestelmä ja sitten erilaisia, mitä perustuu lakiin, sääntöihin, määräyksiin, ohjeisiin, mitä organisaatiolla on siitä henkilöstösuunnittelusta. Ja tosiasiahan on se, että jos me katsotaan lainsäädännöllisesti, niin kyllä erilaisissa valmiuslaissa, kuntalaissa ja tällaisissa, niin sivutaan tätä aihetta, mutta siellähän vaan sanotaan, että pitää järjestää, mutta ei siellä säädetä siitä, että miten se tulee järjestää. Siellä sanotaan, että tulee laatia henkilöstösuunnitelma, jossa käy ilmi henkilöstön määrä ja rakenne, mutta ei siellä sanota, miten sen tulee olla. Mutta että se on tätä operatiivista johtajuutta, jota sitten tota, niin kuin tässä tutkimuksessa sitten tarkastellaan, että miten se sieltä nousee esiin. No, aloitteellinen johtajuus ajatellaan, että se on sitä paikallisella tasolla tapahtuvaa, eli niin kuin sanoin, että henkilöstösuunnitteluhan tapahtuu niin kuin organisaatio siellä virallisissa rakenteissa, mistä niin kuin tavallaan se jalkautuu sitten sinne alaspäin, mutta tosiasiallisesti sitten tämä aloitteellinen johtajuus kohtaa sen arjen siellä, että kun tulee niitä äkillisiä voimakkaita potilasvirtojen nousuja tai potilaiden hoitoisuuden tota niin, suuria muutoksia, tai sitten, että jotta meillä on jossain esimerkiksi vakava palvelutuotannon niin kuin,
vajaus ja joudutaan toimintaa siirtää toiseen sairaalaan, niin silloin me joudutaan siellä arjessa ratkaisemaan ne henkilöstösuunnittelun käytännöt ja sitä ehkä tämä aloitteellinen johtajuus sitten kaikkiaan niin kuin kuvaa. Ja sitten myöskin tässä kompleksisuusjohtajuusteoriassa ajatellaan, että edustaa sitä epävirallista paikallisen tason johtajuutta. Ja niin sitten mukautuva johtajuus on se, mikä sitten niin kuin, ja jossain siis ihan 1-2 tutkimusta on, joka näkee, niin kuin, että tämä julkisen sektorin, niin tämä edustaisi ehkä sitä keskijohtoon, niin kuin, joten yrittää niin kuin, tavallaan sen virallisen niin kuin, sääntöviidakon ja sitten sen käytännön niin kuin, tarpeita yhdistää. Ja sitä kautta sitten ajatellaan, että syntyisi sitä mukautumista sinne organisaatioon ja kykyä, parempaa kykyä reagoida niihin toimintaympäristön muutoksiin. Ja sitten vielä ehkä se tästä teoriasta, niin tässähän ajatellaan, että johtajuus ei ole asemaan sidottua, vaan niin kuin nähdään, että johtajuutta on kaikissa niissä toimijoissa, jotka sitä siellä arjessa sitä työtä tekee. Joo. Ja sitten ehkä niin kuin, pohdintana vielä siitä, että miksi sitten myöskin kompleksisuusjohtajuusteoria soveltuu tähän tutkimusaiheeseen, niin liittyy se nimenomaan, että kun tässä tutkimuksessa halutaan tietää, että, jo, että millainen se ilmiö siellä käytännössä on siten, kun se todellisuudessa siellä esiintyy. Ja, ja sitten, että, jo, että sanotaan, että tämä sopii ilmiöihin, jotka on ajallisesti liikkeessä, ja sitten sisältää toimijoiden dynaamista vuorovaikutusta ja sen ominaisuuksia. Joo. Sitten tämä ei enää liity tuohon. Ja sitten tosiaan, eli nyt sitten mä olin ajatellut, että tutkimusmenetelmänä on siis argumentoiva Delvoye-menetelmä, ja sitten ensimmäisellä kierroksella kysyttäisiin sitä, että miten se henkilöstösuunnittelun ilmiö ymmärretään siellä erikoissairaanhoidossa, ja toisella kierroksella sitten vasta sitten, kun ensimmäisen kierroksen niin kuin tulosten perusteella muodostettaisiin toisen kierroksen väittämät, niin sitten niihin väittämiin vasta ikään kuin sisällytettäisiin tämän kompleksisuusjohtajuusteorian niin kuin ominaispiirteitä. Ja sitten siinä kolmannella kierroksella, mä olin itse asiassa tuohon kirjoittanut vähän niin kuin, että sellaista tulevaisuusorientaatioa jo siihen ekaan kierrokseen, mutta sitten vasta se kolmas olisi niin kuin varsinainen sellainen, niin kuin, että ajattelee vuotta 2030 ja miten tämä asia pitäisi olla. Näin olen niin kuin ajatellut. Ja sitten kun olen tehnyt sellaisen niin kuin alustavan asiantuntijamatriisin siitä, ja niin ajatuksenani on, että asiantuntijapaneeliin kuuluisi henkilöitä sieltä ihan niitä käytännön työntekijöistä sitten sinne niin kuin tavallaan lähikeskiylinjohto, jos haluaa sellaista terminologiaa käyttää, mutta sitten myöskin HR-asiantuntijoita, vaikka heillä ei varsinaista päätösvaltaa ole, mutta heillä on vaikutusvaltaa siihen asiaan. Ja sitten toi ammattijärjestöedustajat. Ja mä voisin vielä näyttää yhden. Mun pitää varmaan tietenkin täältä tää vaihtaa. Saanko mä tämän jotenkin isonnettua vai
siinä on... Saiso nyt on siinä vasemmalla ylhäällä on semmoinen, missä on suurennuslasikuva asiakirja pohjalla, jos löydät siitä tuolla. Joo. Niin, tässä. Tuosta ikonista pääsee. Just. Suomi. Tämä on nyt aikaisemmin meillä, eikö se ole? Joo, on kyllä, on, kun mä ajattelin, että se näkyy täällä mun niin kuin tuollaisena puolikkaana. Mutta tämä ei ole vielä siis nyt hyvä niin kuin, kuva tästä, mutta että se ajatus, mitä niin kuin, tavallaan ihan siis niin kuin tutkin, niin on tavallaan näiden sidosryhmien ja henkilöstösuunnittelun tilannetehden välistä vuorovaikutusta. Ja mitä niin kuin, millaista se vuorovaikutus on ja mitä se niin kuin synnyttää. Ja sitten mä ajattelen, että tästä mahdollistavasta johtajuudesta tai niin kuin syntyy sit näitä henkilöstösuunnittelun tuloksia ja loppujen lopuksi sit niitä mukautuvia tuloksia. Tällainen viritys. Wow. Siinä on jo tämmöistä systeemistä kuvausta. Siinä on joo, ja heti tunnistin tuota, niin kun mä harrastan tätä pehmeää systeemiteoreettista metodologiaa, niin tunnistin samoja piirteitä tässä on niin kun tavassa lähteä tätä tekemään. Että siinä lähdetään tämmöisestä niin kun monimutkaisen tilanteen kartoitusta tämmöiseen rich pictureen tai rikkaaseen kuvaan, jossa niin kun tulee näkyviin ne jännitteet, mitkä siellä on, ja tavallaan semmoiset niin kun ristiriidat ja mitä sieltä nyt löytyykään. Sen jälkeen siirrytään niin kun systeemimaailmaan, jossa itse asiassa niin kun määritellään erilaiset systeemit, joita siinä tilanteessa vaikuttaa. Ja tietysti keskeistä on määritellä ne käsitteet. Ja tässä mä ajattelen, että tässä on kompleksista johtamista ja niitä käsitteitä, millä sitä jäsennetään tavallaan, että sitä voisi sitten sen jälkeen siirtää mallittamaan sitä, että millainen se ideaali malli olisi tulevaisuudessa, että miten tällä tavallaan systeemillä otetaan tämä monimutkainen ongelmatilanne haltuun ja miten tavallaan ne saadaan jollakin vaan ratkaistua nämä ristiriidat. Mutta siihen sisältyy vielä neljäs niin kuin vaihe, jossa tavallaan tuodaan se ja verrataan sitä nykytilanteeseen. Mm-hmm. Ja katsotaan, että mitkä sieltä löytyy semmoisina keskeisinä niin kuin mahdollisuuksina ja mitkä sieltä löytyy ehkä keskeisinä semmoisina asioina, että täytyy ratkaista, jos ajatellaan suhteessa siihen malliin, mitä on rakennettu. Joo. Kolme kierroksen. Tästä niin kuin metodologiassa. Samaa katselee kuulosti ja myöskin kolmen kierroksen rotaatio mahdollistaisi. Joo, ja siinä on vielä sitten se neljännen kierroksen mahdollisuus, niin, jos haluaa sitten vielä. Silloin mennään sitten siihen tavallaan, jos sitä suhteetaan nykytilanteeseen, että erittäin mielenkiintoista. Ja on siinä mielessä meikäläisille lähennen, että miniä työskentelee henkilöstösuunnittelijana HUSissa. Niinkö? Niin. Okei, joo. Toi on mullahan on siis sitten tämä tutkimusjoukko. Mä olin siis ensin ajatellut, että, jo, että haetaan siitä kohdeorganisaatiosta niin kuin avaininformantteja. Ja kohdeorganisaatiosta mulla on siis yhteyshenkilö tai yhdyshenkilö, miksi häntä nyt sitten kutsutaan. Niin kuin, ja sitten ensin tavallaan ajattelin, että hänen avullaan haetaan niitä niin kuin avaininformantteja, jotka sitten, joiden avulla niin kuin tavallaan sen asiantuntijamatkan, kun siinä on kuvattu ne osaamiset, niin etsittäisiin sitten niitä ihmisiä. Mutta nyt sitten kun me puhuttiin, ja sitten mä kävin tapaamassa, kun sitten on nimenomaan, kun mainitsin nämä suuret sairaalahankkeet, niin nyt sitten olisi mahdollista yhdestä tällaisesta sairaalahankkeesta saada niin kuin, siihen asiantuntijapaneeliin jäseniä. Mutta se, mikä tässä on nyt pienoinen haaste, tai sitten se on vaan etu, että mä saan tätä asiaa eteenpäin, niin on se, että se ryhmä kokoontuu nyt ainakin vielä tämän kevään tai tästä keväästä elokuun asti. Eli mun pitäisi nyt niin kuin aika rapsakasti saada toi kysely käyntiin, koska se ajattelen, että se lisäisi nimenomaan sitä heidän sitoutumista, kun heillä on sovitut tapaamisajat. Mm. Ja sitten kun kävin sen hankkeenjohtaja tai mikä hän nyt pahtoi olla titteliltä, niin keskustelemassa niin sanoi, että he voisivat niin myös tavallaan mahdollistaa sitä aikaa, koska he olisivat tosi kiinnostuneita tästä aiheesta, niin kuin, että ajatuksena, että millaista tulevaisuuden sairaaloiden niin kuin henkilöstösuunnittelu pitäisi olla, niin
sitten, tota, niin, ja sitten me puhuttiin siitä, että jos on se ydinpaneeli, kun mä mietin sitten, että voiko siihen liittää kuitenkin sitten, niin kuin, nehän tulee olemaan, tai siis ne henkilöt, jotka toimii siinä, niin he ovat sattumanvaraisesti mistä tahansa tulosyksiköstä ja edustavat sitten kahta organisaatioa, mikä on tarkoitus tulevaisuudessa niin kuin, yhdistää. Mutta silloin mun pitäisi lakata ehkä sitten sanomasta, että mä tutkin erikoissairaanhoidon henkilöstösuunnittelua, koska siinä on marginaalinen mahdollisuus, että heistä jotkut ovat niin kuin kaupungin palveluksessa. Vai pitäisikö ne jättää sitten sen paneelin ulkopuolelle, ja se olisi ehkä vähän tylsä. Tai niin. Ja sitten kuitenkin, koska se mun oma intressi on tietysti, mä oon niin kuin jotenkin sen koko työurani sitten erikoissairaanhoitoon tehnyt, niin en mä tiedä poikkeaako se ihan todellisuudessa perusterveydenhuollon. Ja sitten Pirkko Partianen, joka on siis mun toinen ohjaaja, niin Pirkon kanssa, kun on tästä puhuttu, niin hän on oikeastaan just sanonut, että kun en vaan sosiaalitoimen puolelle sekaannu, koska siellä on niin kuin se, ei muuta, mutta kun siellä on se oma lainsäädäntö ja semmoiset, niin kuin, niin ja tutkimuksen rajaus on tietysti niin kuin hyvä tehdä, mutta toisaalta sitten kun ruvetaan puhumaan systeemisestä viitekehyksestä, niin se pitäisi pystyä näkemään laajemmin kuin pelkästään rajausten. Sen rajan ylitykset saattaa just sen systeemin kannalta olla niin kuin kaikkein keskeisimmin, että mitä inputti tulee muista järjestelmistä ja mitä lähtee outputtina muualle, niin sekä toivotut että ei-toivotut, niin ne voi olla ne, jotka niin kuin ne vaikutussuhteet itse asiassa voi muodostua keskeisiksi. On, ja sitten onhan tämän ilmiön näkökulmasta, että mehän hirveän mielellään, niin raskus- ja erikoissairaanhoito on itselleen, niin mehän puhutaan aina, että kun meillä sentään erikoissairaanhoidossa on niin vaativaa, ja todellisuushan on varmasti sitä kaikkialla on vaativaa. Et siinä mielessä ehkä niin kun sen liudentaminen olisi sit toisaalta kuitenkin, että puhuisi vaan ehkä sit terveydenhuollon henkilöstösuunnittelusta. Niin, ja sitten tavallaan sit vaan pitäisi ehkä auki kirjoittaa se rajaus, että siihen ei ehkä sitten kuulu joku tällaiset niin kuin... Siihen se ehkä enemmän keskittyy, että muutenhan tuo on skaalautuvaa ja se voi tarkastella, niin kuin irrottaa sieltä osapaneelia pois, jos se, että se ei ole... Koulutuksessa voi muuttua myös vaiheessa toiseen. Sekin on mahdollista, että siitä voi liittää jonkun osan. Niin, että sä voit tavallaan niin kuin rajata sitä prosessia. Sun pääpaneeli on siinä erikoissairaanhoidossa, mutta sitten sulla on siinä olokoja, ja sitten sä katsot, että onko sillä merkitystä siinä. Että niin. Sulla on isompi paneeli, josta on mahdollisuus rajata pienempi paneeli, jos se on tarpeen. Niin, niin sisäpaneeli, ulkopaneeli. Ja tässä suhteessa vähän se. Mutta tämähän nyt muistutti parin kolmen vuoden takaisesta piirrosharjoittelusta, eikö vaan? Katsottiin tätä Viirasen sairaalan johtamisen väitöskirja, joka on kauan. Artikkelit kaikki valmiina, että se on tänä vuonna siis hattu päähän putoaa. Se on, kannattaa siis käyttää tämä kokemusasiantuntijuus, joka on sit prosessista ja aihe tulee ihan tarpeeksi liki. Voitte jakaa myöskin sitten niin tätä asiantuntijanäkemyksiä, kun tunnette tavallaan ne. Se on meritoista myöskin sitten niin kuin panelistien käsittelykannalta ja muuta, koska teillä on samoja kohderyhmiä. Vaikka tekee Itä-Suomen yliopistoon tätä juttua ja varmaan avaa millään paneelitkin, kun katson millä hän toteutti omat kolme kierrostaan. Mutta onko se sitten mahdollista, niin kun tässä just kun mä kanssa ajattelen, niin kun, että nyt mä ajattelen, että mulla jää jotenkin vähän aikaa sille tulevaisuus, niin että just ehkä sitten se, että kannattaako se neljäs kierros, voiko sen sitten päättää, niin kun, no, että jos sä vaan näyttäytyä siltä, niin sen voisi tehdä. Sehän on helppoin tavallaan luonteessaan, että iteroidaan niin kauan, että se tulee. Käytäntöhän siinä tulee vastaan resurssit, että ei me voida niin rajattomasti pyörittää useimmiten. Siinä tavallaan ollaan siinä tilanteessa, että kun sä sen kolmen kierroksen käyt läpi, jos nyt tämä meidän systeemimetodologia tässä nyt on nyt niin kuin taustalla, niin sä luot tavallaan sen niin kuin tulevaisuuskuvan ehkä vähän skenaarioita siihen joukkoon, sit, jotka tuo sitä variaatiota riittävästi.
mutta joku semmoinen tilanne sieltä, joka niin kuin jollakin tavalla siis tätä henkilösuunnitelmaa. Se on se sun näkemys tästä asiasta, ja sä voit toki tehdä niin kuin siltä puolta johtopäätöksiä ja kehittämisehdotuksia ja muuta, mutta sä et saa vielä sitoutua niitä tekijöitä siellä käytännössä niin kuin niihin. Et se, että asettaisit niin kuin tuloksessa muiden arvioitavaksi, niiden käytännön tekijöiden arvioitavaksi, ja ne on, he ottaisivat kantaa siihen, että mitkä on kaikkein tärkeimpiä ja mitkä on merkityksellisempiä ja mitä pitäisi ensiksi toteuttaa ja mitä ehkä vähän myöhemmin ja näin edelleen, niin silloin tavallaan sä olet siinä vertailussa, jossa heidät saataisiin sitoutettua myös, niin silloin se voisi kytkeytyä vaikka tähän strategiseen suunnitteluun ja strategiseen johtamiseen siellä. Ja sitten toisaalta se voisi olla nimenomaan, että siihen saisi niinku isomman joukon ikään kuin vielä osallistumaan siihen viimeiseen kierrokseen. Niinku, et jo, ja sitten tietysti se antaisi myöskin ehkä niinku, sitten niinku arvoa tälle niinku eri tavalla. Joo, että sä voisi ottaa esimerkiksi keskeiset kehittämisehdotukset, mitkä sä nyt ottaisit niinku sieltä esiin tulosta perusteella, katsot, että mitkä on ne 10 tärkeintä vaikka. Mm. Ja sen jälkeen porukat ottaisi kantaa siihen, että kuinka tärkeä tämä on ja että kuinka vaikuttava se. Tai mitkä ne ulottuvuudet sitten onkaan, jolloin sitä kautta saisit sen kartan niin määriteltyä sinne kentälle, että mitkä asiat pitäisi mistä olla samaa mieltä, näissä asioissa kaikkein eniten samaa mieltä, missä niin kuin on tavallaan hajonta keskiäntä pienintä, ja näihin kannattaa voi nopeasti ryhtyä, kannattaa ryhtyä nopeasti näihin kehittämistoimenpiteisiin. Nämä on taas vaikeita tehtäviä, mutta ne on tärkeitä tehtäviä, niihin kannattaa panostaa. Joo, koska tämähän on, niin kuin mä ensin olen kanssa niin käynyt sellaisen suppilosta, niin kuin, että miten tätä olen tehnyt, niin ensin niin kuin mä kiehto kauheasti tässä lähestyä tätä niin kuin pirullisten ongelmien ja pirullisen pelin näkökulmasta, koska siitähän tässä on myöskin valtavasti kysymys, että tämähän on niin kuin, tavallaan niin kuin, henkilöstön ja johdon välillä tapahtuvaa pirullista peliä. Niin kuin, ja se niin kuin, tavallaan, että meidän pitää saada se yhteinen ymmärrys siitä, että se niin kuin, loppuisi se kitkoaminen, että meillä olisi se yhteinen ymmärrys, että mistä me puhutaan silloin, kun me puhutaan resursseista tai kohdentamisesta tai näin poispäin, mutta sitten mä ajattelin, että se ei niinku ehkä, tai niinku oma ymmärrykseni mukaan olisi nimenomaan tarjonnut niitä sitten niinku, niitä mahdollisia ratkaisuvaihtoehtoja. Ja sitten niinku mä ajattelin, että olisi ehkä kuitenkin niinku. Joo, kyllä se ratkaisukeskeinen varmasti on kaikkein paras, että siinä on tällaisessa, jos helppo jäädä niinku niihin ongelmiin, jopa niiden ongelmien vangiksi ja ristiriitojen vangiksi ja synnyttää vastakkainasetteluja sen sijaan, että löytyy ratkaisuja, johon kaikki voi sitoutua. Joo, että tämmöinen. Ja miettimään sitä, en saa kyllä sovitellut ihan heti tähän maailmaan, mutta on kaksi sellaista Delfoi-väitöstä, josta voisi ehkä saada myös pikkusen semmoista tuuletusta ainakin siihen omaan. Toinen käsittelee on tuon nykyisen turvallisuuskomitean pääsihteeri. Joo, onko se Vesa Valtonen? Joo, tapasin hänet. Joo. Okei. Koska hän käsitteli niinku tällaisten niinku ohi tämän niin sellaisten toimijoiden yhteistyötä, jolla ei ole valtasuhdetta toisiinsa. Tilanne, joka syntyy kriisikuvio, jos esimerkiksi tarvitaan pelastustoimen, ehkä armeijankin, terveydenhuollon eri toimijat niin kuin pelaamaan yksi ja kukaan kellään ei ole niin kuin sitä ylikomentoa. Mutta tämähän on just tyypillinen. No se ehkä on siellä jo. Että päivystys, niin kuin jos ajatellaan ihan, että niin päivystys ruuhkautuu ja päätetään, meillä on organisaatioissa toimintaohje, että päätetään ruuhkan purusta. Ja silloin päivystys tyhjennetään. Oli siellä osastoilla mikä tilanne tahansa. Ja sitten tavallaan meillä ei ole valtaa sinne päivystys suuntaan, eikä päivystyksellä ole valtaa toiseen suuntaan, mutta heillä on valta siirtää potilaat. Että kyllähän tämä hyvin tyypillinen tällainen niin kuin on, että jollekin tasolle tai taholle on annettu joku mandaatti, mutta sitä ei ole katsottu niin kuin loppuun, että miten se niin kuin sitten ihan oikeasti niin kuin sen henkilöstön näkökulmasta hoidetaan se niin kuin tilanne, tai että miten resursseja siirretään, jos niin kuin esimerkiksi vaikka jossain, no ihan keksin päästä, niin että leikkaussali tuhoutuu vaikka vesivahingon takia, ja sitten joudutaan siirtämään ne potilaat toiseen sairaalaan, niin kuin, ja sinne lisätään leikkaussalikapasiteettia. Niin, mutta ei kukaan keskustele koskaan, että mistä se lisähenkilökunta tulee sinne. Niin, että kyllä tämä sillä tavalla on vähän sitä samaa ehkä.
Silloin varmaan kannattaa lähestyä, kun saa kuitenkin lähetä tätä yhteisöä edelleen, että millään varmaan konsultoi. Ja kyllä muistan siitä, että siinähän on, hänhän kuvasi kyllä hyvin sen, että tämä rakennetaan, niin kuin tämmöinen toimintakyky rakennetaan niin kuin paljon ennen kuin se tarve tulee. Joo. Se on luottamussuhteita tai epäluuloisuussuhteita ja muuta, joka sitten ratkaisee sen toiminnan tilanteen. Juuri, se on juuri näin. No toinen on Teapalo, joka Oulun yliopistoon teki myös tämmöisestä niin kuin hybriditilanteesta, mutta liiketoiminnan puolelta hän tutki niin kuin organisaatioita, jotka ovat samalla alalla, mutta kilpailijoita. Ja minkä näköisiä etuja ne saavutti, kun ne hakee niin kuin strategisia komponentteja yhteiseen liiketoimintasuunnitelmaan. Ehkä ne liittoutu, vaikka olivat kilpailijoita, ja kävivät neuvonpitoa ja siitä syntyy niin kuin jotain ylivoimaisuustekijöitä. Ja en tiedä, miten se tähän olisi yhdistettävissä, mutta se on jotain, joka selvästi on niin kuin futuurissa, josta seuraa hyviä asioita, mutta joka on vaikea järjestö, joka on niin kuin ikään kuin se vanha logiikka puskee vastaan sitä, että tästä löytyisi joku ratkaisu. Ja sehän on aina erinomainen lähtökohta tulevaisuustutkimukselle, että meillä on joku sellainen, mitä ei vielä nyt ole, voisi olla. Joo, joo. Ihan analogian näen tuossakin. Okay. Että kyllähän meillä on tällaisia kilpailevia niin kuin, tavallaan, joo. Niin, ja vähintään professioita. Niin, että jos me yhdistettäisiin tai tehtäisiin sitä tavallaan sen palvelutuotannon ja henkilöstösuunnittelua niin kuin edes niin kuin jotenkin yhdessä ammattiryhmien ja eri toimijoiden kesken, niin sekin olisi jo aika paljon. Joo, mäkin näin aikoinaan strategisia alliansseja, mitä tutkin liittomakorkeakoulua ja rakensin projektinjohtajana. Ja kyllä niitä on yllättävänkin paljon tuolla liike-elämässä. Nämä lentoyhtiöt on hyvä esimerkki. Kyllä. Esimerkki, jossa kilpaillaan rajusti, mutta sitten liittomatasolla tehdään niin kuin läheistä yhteistyötä. Ei jopa ylitse. Vastaavia löytyy melkein kaikilta toimialoilta. Että se vaan, että pitää löytää tavallaan se yhteinen intressi ja yhteinen etu niin sitten sen ympärillä on mahdollista rakentaa ja sinne pelisäännöt saada sellaisiksi, että homma toimii. Mutta sitten miten, että tuntuuko se, että se argumentoiva Delfoi on, koska sitten mä olin niin kuin sitä real-time Delfoitakin miettinyt, mutta mä ajattelin, että se on vaan kyllä se sopii tuonne, joo, kyllä ehdottomasti niin tämä, että sä iteroit sinä, että sä pääset katsomaan aineistoa sieltä, se antaa niin kuin ohjaa seuraavalle, vaikka sulla on etukäteen ajateltu, että miten sä etenet siinä, niin se todennäköisesti prosessi vähän yllättää ja sieltä tulee myös sellaista, mihin. Ja toivottavasti tulee, koska tämähän on ollut myöskin niin kuin, tavallaan mulle tutkijana niin kuin, vaikea, kun mä elän tätä elämää, niin oli vaikea niin kuin, niistä ennakkoajatuksista ikään kuin päästä eroon. Ja sitten tavallaan antaa vaan niiden tutkimuksien tässä alkuvaiheessa sitä niin kuin, puhetta pitää. Joo. Onkohan mulla vielä joku tuohon? Ehkä ei. No me päästään huomenna jatkamaan ja ottaa myöskin sieltä ohjelman läpi yhteyttä tähän ennakkokuvioon, mutta se aikatauluhan muodostaa yhden kysymyksen. Että jos sä saat tästä niin kuin semmoista, sanoit, että on elokuun asti aikaa pystyy hyödyntämään sitä hyvin motivoitunutta porukkaa. Niin, koska se kannattaisi tässä nyt ehkä käyttää niin kuin hyödyksi, että koska he on tosiaan niin kuin mukana siinä uuden sairaalan rakentamisessa. Toki sit voi ajatella, että siihen on ehkä myös valikoitunut tietysti sit sellaisia innovatiivisia ja tietyllä tavalla orientoituneita ihmisiä, niin kuin, mutta sitten toisaalta eikö ole Delfoissakin, että tavallaan ne asiantuntijat pitäisi valita sen mukaan, että he ovat hyviä tuottamaan. Kyllä se on ilman muuta tärkeä kriteeri. Kyllä joo, se on nimenomaan näin, että erilaisia argumentatiivisia Delfoissa erityisesti erilaisia näkökantoja pitäisi saada niin kuin mahdollisimman paljon siihen esille niin kuin yhteisen pöydän äärelle, jos näin sen yhteen Delfo-pöydän äärelle argumentoimaan niitä meidän näkökulmiaan. Niin sitä kautta saadaan tavallaan se kartta piirrettyä, eikä pystytään määrittelemään se systeemi, näin voidaan myös sanoa. Koska muuten siinä käy niin, että se systeemi tavallaan niin kuin ei näyttäydy sellaisena kuin se oikeasti on, kun sieltä ei löydykään niitä kaikki ulottuvuuksia, vaan se niin kuin
näyttäytyy vain yhdenlaisena ja silloin se ei voi olla niin kuin, lähtökohta. Joo, mähän yritin tehdä tästä sellaista spagettikuvioa alun perin, niin kuin, joo, ei ole, meni aina niin, uskon. Se on nyt vielä tällaisessa kuviossa. Eskö se Teppo oikeastaan kuvasi hyvin, ei ihan niillä sanoilla, mutta reflektoidessaan sitä oma paneelisti joukkoina. Että se on, se paneelistin avoimuus uudelle on hyvin tärkeä ominaisuus, joka oikeastaan tarkoittaa sitä, että on valmis oppimaan siinä prosessissa, eikä vaan ikään kuin tuomaan asiantuntijuuden ja siihen ja sitten antaa sen muille sulateltavaksi. Silloin pääsee pitkälle, jos on porukka, joka uteliaasti sotuu siihen, mitä tutkitaan. Ja tässä on tässä sairaalahankkeessa on kysymys nimenomaan sellaista aivan uudenlaisesta niin kuin, ajattelusta tavallaan, niin kuin, että miten kuvailisin sitä, niin kuin, että, että jo lähtökohtaisesti ajatellaan, niin kuin, että kun perinteisessä erikoissairaanhoidossahan niin kuin, potilashuone on esimerkiksi niin kuin, se on hyvin niin kuin, meidän ammattilaisten hallussa niin kuin, ja näin poispäin, niin, kuin, niin siellä jo sitä ajattelua on lähdetty viemään niin päin, niin kuin, että kuka sen oikeasti sen huoneen tilan omistaa. Niin kuin, ja sitten toisaalta myöskin ajatellaan, että, että potilas on vaan käymässä, se on vaan hänen matkansa varrella se sairaala. Niin kuin, että siellä on hyvin tällaisia uudenlaisia, uudenlaista ajattelua tuoda siihen sairaalamaailmaan ja sitten myöskin niin kuin ehkä tähän henkilöstöön liittyen niin ajatellaan, että niin kuin visio siitä, että me päästäisiin tästä perinteisestä ajattelusta, että on aamu, ilta ja yövuoro, vaan että me ajateltaisiin sitä henkilöstöä, niin kuin, että se sijoittuu sinne sen, että miten ne menee ne potilasvirrat siellä niin siihen kohtaan. Että silleen mä ajattelin, että se oli kyllä tosi, kuulosti niin kuin tosi hyvältä. Potilasvirta kuulostaa hyvin systeemiseltä käsitteeltä, jolla voi olla itse asiassa, jos systeemisesti tätä lähtisi mallittamaan, niin se voisi olla aika keskeisessä roolissakin siinä isommassa systeemissä. Jaakko piti työjärjestyspuheenvuoron tuolta verkon läpi. Ilmoittaa, että nyt riittää. Kato, 17.01. Me tehdään, me tavataan siis huomenna verkossa tai Oodissa paikan päällä. Viimeistään 15 yli 10. 10:ltä aukeaa tämä Oodi, että aikaisemmin tänne ei pääse sisään. Mutta me lähdetään varmaan näitä samoja teemoja kuljettelemaan, jotka jäi nyt auki tästä, mutta otetaan sitten ohjelmalle näkökulma. Että näin juuri, ja kaikki olette saaneet niin paneelin kutsun, että käykääpä nyt sitten huomiseen mennessä katsomassa, vastaamassa, kommentoimassa, niin saadaan palautetta siihen, että siis miten muuten huomiseen pitää, se on varmaan lukenut täällä tarkasti. Ei ole. Sitä on työpajaa, että me tehdään töitä. Varmaan käydään tuo ohjelma niin läpi, että sulla on se hallinta sen jälkeen, kun huomenna lähdet täältä. Eli teet jonkun semmoisen jo, missä sä pääset maistelemaan noita kysymyksiä ja kysymystyyppejä ja muita. Ja sitten nyt aikataulu sille omalle jutulle, jos sä lähdet nyt tähän hyppään käymässä sairaalahankkeen kimppuun, niin me voidaan sitten katsoa sitä menetelmän läpi, että mitä vaatii aikaa, mikäkin kierros ja suunnittelu. Ja se istuu kalenteriin ja summii resursseihin. Mulla on hyvät resurssit. No niin, että kaikki hyvin. Tämä pakka saada nyt niin kuin, mä oon niin hävettä, että mieti se sen, niin mieti sen apotin läpi. Hyvä. Selvä. Ja Elise ja Jaakkokin varmaan pääsee kertoa huomen suunnitelmistaan, niin jos olette vielä huomenna paikalla. Mutta tähän päättyy nyt tämä päivä, eikö niin? Tähän se päättyy. Ja nyt alkaa ilta. Jotkut menevät jo pointtiin.